Moi kaikki, heissan alla, tässä teidän kaikkien hyvä ystävä Isak. Ennen jaksoa mä haluaisin pahoitella sitä pientä rätinää ja särinää, joka välillä kuuluu taustalla tässä jaksossa. Meillä on loistava tuottaja Samuel, sai sitä ylivoimaisesti suurimman osan pois, joten iso kiitos siitä sulle Samuel. Mutta sitä on edelleen vielä vähän. Toivottavasti se ei häiritse liikaa teidän kuuntelukokemusta, koska se ei jää vieraasta kiinni. Sen lisäksi mä koen aiheelliseksi esittää lyhyen sisältöhuomautuksen. Tässä jaksossa me keskustellaan suhteellisen avoimesti muun muassa sotakokemuksista, tulitaisteluista ja kuolemasta. Me ei todellakaan mässäilty niillä aiheilla, mutta ei myöskään kierretty niiden ympäri. Tässä vaiheessa mä suosittelen sua kysymään itseltäsi, että haluatko todella kuulla tämän. Jos et halua, se ei haittaa ollenkaan, älä kuuntele. Jos haluat, tervetuloa kuuntelemaan. Kiitos, mennään jaksoon. Moi kaikki katsojat ja kuuntelijat. Tervetuloa FutuCastiin. Mun nimi on Isak Rautio, mä oon tän jakson juontaja ja muistakaa tilata kanava. Muistakaa arvostella ja muistakaa kommentoida, jos tää jakso herättää teissä mitään ajatuksia. Kiva, että olette taas katsomassa meidän jaksoa. Sen pidemmittä puhetta. Tervetuloa tämän jakson vieras Riku Arima. Moi Riku. Kiitoksia. Kiitos kutsusta ja kiva olla täällä. Mua vähän jännittää tämä jakso. Kuin myös vähän se. Mutta eiköhän tässä jossain vaiheessa me vähän rentoudutaan. Ja... Kyllä mä luulen joo. Kahvivoimallinen. Kyllä. Joo, koska mä en tiedä, ootko sä ollut podcastissa ennen? Mä oon yhdessä ollut, mutta siinä oli niinku kaveri vetää se homma. Niin okei. Vähän eri keissi. Niin. Just. Ja mä en ole taas koskaan puhunut sodassa olleelle ihmiselle, mun tietääkseni. Niin. No varmaan jossain meidän sotien veteraanien kanssa vahingossa ainakin jossain ohi mennyt. Totta kai mä olen. Mutta et välttämättä tietoisesti. En mun ikäisellä. Tää jollain tavalla iskee eri tavalla. Mutta ennen kuin hypätään siihen, niin Riku, mä haluaisin vähän tutustua. Miten menee? Mun menee ihan jees. Sä oot nyt täällä Suomessa. Kyllä. Ihan perus. Aika paljon lepäilyä ja tehnyt vähän lumenpudotushommia ja sen sellaista kevyttä huuttua, mutta muuten ihan jees. Sä teet siis sitä hommaa, missä kun näkee välillä ihmisiä katolla palaamassa lumea alas, ettei sitä tippuisi mummojen päälle, niin kuin melkein kävi kerran Töölössä, kun mä kävelin. Se oli mun mielestä joulukuun loppuun ja semmoinen niin kuin melkein varmaan monen 10 kilon murikka räjähti siihen kadulle. Just näin. Eteen, niin sä yrität estää. Joo, me ollaan niin kuin yön pätpäneet tuo. Kiikutaan kattojen yllä. Se on itse asiassa varmaan aika kuumottavaa duunia olla siellä korkealla. No ei se enää ole. Joskus se oli silloin vuosi sitten, kun aloitti, niin vähän sen. Mutta sitten kun oppii luottaa niihin valjaisiin ja köysiin, niin ei se sitten aika sama, niin kuin, tai melkein sama kuin tekisi ihan maankamaralla hommia. Että kyllä se niin kova luotto niihin kamoihin tulee. Joo. Ei ole ikinä ollut mitään läheltä piti hommaa tai semmoista pelottavaa. No on niitä sellaisia, mutta ne on just, että sitä kautta se luotto niihin kamoihin on tullut. Että niin. Ne on sitten pelastanut silloin, kun tarvii. Niin kyllä. on tehnyt oma jobissa, niin meillä on nyt ihan hyvä niin kuin luottamussuhde. Vähän sama kuin vaikka aseenkin kanssa. Niin, laitteet pitää toimia. Niin, kyllä. Mistä sä oot alun perin? Mistä sä tuut? Mä oon ihan Helsingistä kotoisin. Palesjalkainen stadilainen, mutta oon mä sit asunut tuli pelattua lätkää 25 vuotta, niin Mikkeli, Joensuu ja Istanbuliskin yhden kauden vedin ja Porvoos Järvenpäässä. Tullut niinku pyörittyä ja asuttua, niin vähän niinku nähnyt. Istanbul hokikaupunki. Se on Turkin mestari, joo. Täällä on yksi Suomen ainoat varmasti. Oot sä Turkin mestari? On, kyllä. Okay. Kyllä. Mä itse asiassa mä tiesin ton. Mä voin paljastaa. Mä googlailin sua ja oli joku artikkeli susta, missä tapahtui oli joku incidentti, josta kirjoitettiin. Sä olit ollut jossain niin kuin väliinselvittelytilanteessa. Joo, se oli varmaan se, kun se tuli pikku nujakat siellä jäällä ja se yritti se vastustaa sit potkii mua naamaa siellä, kun heiti se katolle ja siellä jätkää ja yritti laittaa polkukoneen käyntiin niin sanotusti ja yritti potkii mua naamaa, niin siellä oli vähän erilainen tapa hoitaa nuo hippaset sit. Potkasta päähän luistimella. Kuka? Siellä on paikallinen kulttuuri. On vähän sellainen. Mutta se on vähän, siellä on erilainen semmoinen
erilainen feng shui siellä piireissä. Että se on niin kuin jollain tapaa arvostettavaa semmoinen kaveri ei jätetään semmoinen vähän hullu kiilto silmissä aina, kun siellä jotain tapahtuu jäällä tai muualla. Mutta mut siitä ei välttämättä ole semmoinen niin kuin supisuomalainen rehteys kauhean, tai on aika kaukana siitä. Okei, niin joo. Niin en mä ole ikinä kuullut, että tää potkittaisi naamalla. No ei. Vaikka tää on kyllä niinku lätkämylly, totta kai. Niin, joo, mutta ei niitä ole. Että kyllä se vähän on jokaisen DNA-asia opetetaan pienestä pitää. Että jos niihin hommiin lähdetään, niin miten ne sitten hoidetaan. Ja sitten jos ei hoideta, niin sitten saa isot penaltit. Mutta se ei itse asiassa saanut siitä kuin 2+2 minuuttia boksiin se jätkä. Mutta sen jengin puheenjohtaja tai presidentti oli Turkin jääkiekkoliiton puheenjohtaja, niin se saattoi ehkä vaikuttaa vähän tuomioiden mittaan. Mä en edes tiedä, tai siis totta kai Turkissa pelataan jääkiekkoa, mutta en mä edes tiennyt, että siellä on niinku mitään sen suurempaa. En mäkään tiennyt ennen kuin mä sinne menin. Eikä se nyt ole siis mikään tasolta NHL. Et siellä on hyviä jätkiä ympäri maailmaa, niin tai silloin kun mä olin siellä, niin 3 kärkijengissä ja kello on rahaa ostaa ulkomaalaisia ja sitten ne loput on aika niin kuin rupusakkeet. Vaikka se on Turkin pääsarja, niin ei siellä mun käsityksen mukaan ainakaan mitään muita kuin sit jotain niin kuin tämmöisiä kaljaliigoja sitten ole sen alapuolelle. Ei se niin kuin päätä huimaa. Hyviä yksilöitä, mutta kyllä varmaan jotkut Suomessa varmaan vastaa siellä parhaat jätkät varmaan jotain Suomisarja tasoa ja sitten huonommat on melkein varmaan Jokereiden C-junnut voittaisi ne ihan niin kuin alasakit siellä. Okei. No se antaa vähän perspektiiviä. Se antaa jo, että se on tosi laaja se haitari. Just niin. Mutta okei, lätkäjätkiä, sit sä oot ollut, tai teet nyt tätä, oot tehnyt vuosikausia tätä mikä se nimi oli? Lumenpudotushommia. Tai niin. Portsarihommi mä oon tehnyt niinku, mitä joku 6 vuotta. Joo. Se on ollut niinku päätyä ja sitten nuo lumenpudotushommat on vähän aina sesonkin painotteisesti. Just niin. Ja täällä Helsingissä jossain? Helsingissä joo, keskusta-alueella. Okay. Nice. Ja 24. helmikuuta 2022, missä sä olit silloin, kun sota alkoi? Mä olin itse asiassa taisi olla lumihommissa. silloin kun, jos se nyt ihan väärin muista. En muista kyllä missä oli. Mutta se oli niinku mulla oli pidempi siirtymä tähän tavallaan, että mä oon seurannut nimenomaan just, tää niinku liittyy sinne Istanbulin aikoihin, että mulla oli siellä muutama ukrainalainen pelikaveri samassa jengissä, kehen mä ystävystyin siellä ja silloin oli just tää Krimin valloitus meneillään. Ja sitä kautta sitten mä rupesin varmaan sitä seuraa vähän eri vinkkelistä sitten koko case Ukrainaa niin sanotusti ja pidin yhteyttä jätkiä koko ton ajan ja sitten kun rupesi mediasta näkee sitä, että se ruvetaan miehittää sitä rajaa, niin oli siinä koko aika tiivisti yhteyksissä kavereihin ja sitten kun se tavallaan perkelöityi se homma, että latasi sen täysyökkäyksen päälle, niin kyllä mä sitten niinku heti rupesin miettimään sitä, että jotain tästä täytyisi tehdä. Se on jännää toi Krimi-homma, koska siis on tavallaan oikea sanoa, että sota ei alkanut 24.2022, vaan 2014. Kyllä. Kun Vihreät miehet, nämä klassiset vihreät miehet, ei ne ole meidän tyyppejä. Kyllä ne sitten oli lopulta teidän tyyppejä Venäjä. Ja kyllä me varmaan se tiedettiinkin silloin, mutta jotenkin ihmiset ei reagoinut siihen. Kukaan poliitikko ei oikein reagoinut siihen sillä niin kuin tahtotilalla, mitä nyt. Ja nyt jälkikäteen katsottuna se vaikuttaa aika absurdilta. Että se on joo. Ja sitten kun miettii vielä, kuinka tärkeä niin kuin aluekrimi on niin kuin ihan nyt tässäkin tilanteessa ja muutenkin, niin se olisi ollut helpompi yrittää pysäyttää jo sinne. Vai oliko sulla niin suhteessa sun suomalaisiin tuttuihin tai muihin kavereihin vähän erilainen asenne siitä Krimin valloituksesta? Mikä oli varmasti. Että just niin kuin sanoit, niin se oli yllättävän pienellä huomiolla oli koko sen ajan täällä. Että olihan sielläkin, mä tiedän, että siellä muutamia suomalaisia taistelijoita oli silloin jo Krimin valtauksen aikaa, niin oli en tunne henkilökohtaisesti kyllä, mutta tiedän, että siellä on joitain ollut paikan päällä. Mutta en tiedä, minkä takia se ei sitten niinku hetkauttanut sen isommin länsimedioista muuten. En keksikin oikein mitään. Tietysti se mittakaava nyt on täysin eri mitä silloin kuin nyt, mutta silti.
Mikä sun inttitausta on muuta? Mä oon ihan alikersan tykinjohtaja 2011. Missä sä olit? Vekarajärvi. Vekara. Vanha kunno. Okei. Okay. Sä oot 30, mä oon 29. Me ollaan suht samaa ikää. Säkin oot 11, mä olin 13 intissä. Eli jotenkin jännää. Sä oot siis niinku kokenut suht samanlaisen intin myös kuin minä. Mitä sä tykkäsit sun inttiajasta? Kyllä mä tykkäsin joo, että se oli, mä olin 18 siis kun mä menin, että heti kun pääsi lähteä niin sanotusti. Et mä mietin silloin itse sitä tarkasti, että joko mä haluan päästä se puolen vuoden nopeasti vaan hoitaa pois alta. Sen takia mä lähdin Vekaralle. Tai sitten mä olisin, toinen vaihtoehto olisi sitten lähtenyt hakemaan niitä omia rajoja sitten jostain erikoisjoukoista. Luultavasti laskuvarjojääkäri tai erikoisrajajääkäri olisi ollut sitten tähtäimessä. Mutta en nyt muista tarkkaan mistä syystä, mutta jostain syystä sitten päätin, että puolen vuodella nopeasti hoidetaan se niinku alta pois kunnialla ja jatketaan elämää eteenpäin. Ja sitä varten mä päädyin sitten Vekarajärvelle enkä Santikseen, kun Santikseen ei mahtunut silloin. Niin. Mutta sitten en sitten osannut olla riittävä hölmö, niin sitten pakotettiin aliupseerikouluun ja sitä kautta sitten vuoden homma kumminkin. Et näin jälkikäteen niin ihan hyvä että sen verran. Mulla on sama tarina Dragsvikissä. Silloin ei ollut kauheasti Kraatinheitin komppaniassa vapaaehtoisia alikkeja, niin sit en mä tiedä miksi se mut valitsi, mutta ehkä mä en ollut tarpeeksi tyhmä, niin kuin sanoit. Niin. Ei, mutta nyt tää jälkikäteen katsottuna niin ei kaduta yhtään. Ei. Kyllä ei mun niinku missään vaiheessa kiinnostanut. Ekat päivät oli intissä mulla vähän semmosia niinku, että tää ei nyt lähde. Niin. Tää on niin uusi ja niinku tää ei lähde. Mut onneksi ne ekat päivät pinnistelee läpi, koska kyllä siitä niin nyt jälkikäteen ainakin niin katsottuna niin ymmärtää siitä paljon enemmän aikuismaisesti. Kyllä sitä oppii arvostaa ja aika nopeasti jopa ainakin itselleni armeijan jälkeen niin oppi arvostaa sitä, sitä aikaa ja sitten mulla tuli jopa semmoinen vähän niin kuin vähän semmoinen morgani jo siellä armeijan aikana sitten, kun mä joudun sitten kumminkin olemaan siellä sen vuoden. Sitten kun mä haaveet kaatuu päivän jälkeen, kun tiesi, että joutuu vuoden olemaan sit kumminkin, niin sitten se rupesi ottaa pannuun se, että olisi sit vaan pitänyt hakea sinne erikoisjoukkoihin. Niin. Ja sitten olisi saanut siitä ehkä vielä niin kuin pikkasen enemmän irti niin kuin siitä vuodesta. Et mulla oli enemmänkin se aika silloin 18-vuotiaan, niin ajattelin sen, että se puoli vuotta tai vuosi, saatika sitten vuosi, niin on niin pitkä aika jotenkin, että niin kuin, ei halunnut vuotta tuhraa siihen, mutta sitten kun se oli siellä ja hiffasi, että näki, että se on ihan jees ja homma toimii ihan ok, niin sitten on ehkä vähän jäänyt hampaankoloon se, että olisi voinut vähän ottaa vielä enemmän irti siitä. Vaikka hyvä koulutus se on sekin. Joo. Mulla oli silloin nuoren semmoinen ajatus, että mikä tää on, että mun valtio voi pakottaa mut niinku tekemään jotain tämmöistä, että se niinku, eihän tää on mun vapauden riistoa, mutta sitten ehkä jälkikäteen on tajunnut, että miksi tää on olemassa. Niin. Joo. Jälkikäteen vähän aikuistui. Se oli semmoinen 19-vuotiaan idealismi. Ihan hyviä syitä silloin ja kiva huomata, että itsessä on vähän pieni tämmöinen kriittinen taipumus, mutta se ei tarkoita, että sä oot oikeassa. Se on, mutta se näkee niinku vähän kaikki asiat, että 10 vuoden periodi niinku siitä varhaisaikuisuudesta sitten tähän 30-vuotiaaseen, niin kyllä se aika paljon on monet mielipiteet ja systeemit muuttunut, kun katsoo nyt. Et varmasti olisi saanut sit, jos olisi lähtenyt vaikka edes 25-vuotiaana sinne samaa armeijaa ja samaa tehtävää, missä oli silloin, niin varmasti siitäkin olisi saanut puolet enemmän irti kuin se 18-vuotias Vilperi, kun siellä oli ADHD päissään pyöriin. Niin vaikka ihan hyvin meni, siis ei mitään, mutta varmasti olisi voinut vielä enemmän ottaa siitä, ottaa irti. Ihan varmasti. Okei. Sitten tää jos Suomeen tulisi sota, niin mä kyllä menisin. Se on mun vastaus aina, kun ihmiset kysyy. Mä en ehkä ole ihan varma, että tiedänkö mä, mitä toi vastaus tarkoittaa. Tai mitä se pitää sisällään. Mutta joo, kyllä musta sisällä löytyy ainakin se osa mun omatuntoa tai mitä tahansa muuta, joka sanoo, että joo, kyllä mä menisin sotimaan Suomen puolesta. Tässä on sitä treenattukin nyt jonkun aikaa. Mutta se, että mikä se on sussa se, joka sai menemään Ukrainaan, se kiinnostaa. Minkälainen se sodan alkamisen se hetki siihen, että sä päätit, että nyt mä lähden. Voitko kertoa vähän siitä? No
Kyllä se vaan oli varmaan nämä mediat ja sitten mä YouTubesta sitä seurasin sit kansainvälisiä näitä reporttereita sieltä niinku paikan päältä materiaalia, kauhua ja sen sellaista, mikä kosketti. Ja sitten tosiaan itse tehnyt, tai varmaan niinku Suomen mittakaavassa, niin aika paljon niinku ollut kinkkisissä tilanteissa ja tuommoisissa, mitkä vaatii vähän paineensitokykyä ja hyvin pystynyt niinku aika pitkälti niissä toimimaan. Niin sitten kun näki niitä nuoria kundeisia, kun lyödään AK käteen ja tuommoisia ehkä nipinapi 18-vuotiaista suojaa siellä mummeleiden evakuointia kaupungista tykistökeskityksen kesken, niin se vaan niinku näytti, että ja sitten kun meillä on se ilo ja kunnia tai se vuorosopimuspalvelus hoitaa minimissään, niin on edes jonkunnäköiset valmiudet siihen hommaan ja ainakin paremmat kuin sillä 18-vuotiailla vesselee siellä, kello lyödään ekaa kertaa se käteen ja sanoo, että hoida homma. Niin tuli vähän semmoinen niinku syyllisyyden tunne, että omatunto rupesi soimaan jostain syystä, vaikka ei periaatteessa ole mun nakki tai meidän nakki niin konkreettisesti välttämättä kaiken järjen mukaan, mutta joku siinä niin jäi vaivaa ja soimaan, että jotain pitäisi tehdä. Ja silloin itse asiassa sanoin joku viikko ehkä ennen kuin tuo Legioona laitettiin vireelle, niin sanoin muutamille kavereille, että nyt siellä pitäisi laittaa joku tuollainen Legioona pystyyn, mihin pystyy mennä ympäri maailmaa, niin voi olla, että lähtisinkin menee ja sitten ehkä joku kertoi sitten sinne Zelenskille mun viestiä ja viikko sen jälkeen niin oli Legioona pystyssä. Mikä Legioona? International Legion, mikä laadettiin sinne just toi, mihin voi mennä ympäri maailmaa liittyy sotilaat ja Olitteko te mukana ihan sen niin kuin perustamisessa alun perin? Ei oltu. Niin. Ei oltu. Se oli silloin laadettu jo heti sodan alus, jos pystyy se, mutta se on ihan, siis sinne saa mennä ympäri maailmaa sotilaat ja sit joko pääset sisään tai et pääse sisään. Okei. Sulla oli muita kavereita täällä Suomessa, joiden kanssa te puhuitte siitä, että vois mennä. Ja sä et mennyt siis yksin sinne? En mennyt. Olisitko sä mennyt yksin? No mä olisin varmaan mennyt joo, mutta mä en silloin lähtenyt heti silloin alkuun, en lähtenyt sitten. Mulla tuli semmoinen lähipiiristä, niin tuli sellainen vähän ikävämpi uutinen siitä, mikä sai mut pyörtää sen päätöksen sitten. Ja sitten se venyi se mun lähtöalu alkujaan siinä, just kun mä sanoin, kun mulla oli niitä ukrainalaisia kavereita siellä, niin ne sanoi just sitä, että kun siellä ei ole noita suojavarusteita oikein antaa niin kuin jätkille, niin se voi olla, että olisi voinut alkuun sit vetää vähän niin kuin nakkena sit taistelee, niin sitten mulla oli minimivaatimus oli kumminkin se, että saa asiaan kuuluvat niin kuin panssarit ja suojavarusteet lähinnä, että jos sinne hippoihin lähdetään, niin mennään sitten minimissään tai minimivaatimukset sellaiset. Ja niitä ei löytynyt mistään. Suomi oli niin kuin kaikki hyllyt tyhjät ja ei saanut niin kuin mistään. Soitin varmaan 1500 puhelua. Ei, mutta koko puhelimen kävin läpi ja kaikki mahdolliset, mitä olisi saanut. Aina mitä olisi löytynyt joltain, niin jotain tällaisia, mitkä pysäyttää käsiaseen, niin suojalevyy. Mutta ne on vähän liian hepposet niihin gameihin. Miten sun lähipiiri reagoi sun päätökseen lähteä? No ihan varmaan niin hyvin kuin nyt voi reagoida. Että aina tuntee tietysti äiti oma poikansa ja velipoika, niin tietää, että on aika kovapäinen, itsepäinen jätkä tietyissä asioissa ja jos kauheasti olisi niinku tapeltu vastaan, niin välttämättä mä en olisi sit lähtenyt, jos olisi tullut niinku kovaa vastarintaa kotiväeltä, mutta olisiko se sitten tavallaan vaikuttanut sit millä lailla muuhun tai meidän suhteisiin tai muuhun sitten, tai ehkä mä olisin lähtenyt joskus vähän myöhemmin, en tiedä. Mutta ei niinku kauheat vastarintaa ollut, mutta tietysti varmistettiin moneen kertaan, että mä oon varma mihin mä oon lähdössä ja ymmärrän riskit ja sen sellaista. Miltä se tuntuu tehdä se päätös? Koska sä oot ihan varmasti myös epäröinyt sitä valintaa, etkö? Mä en kyllä mä olin aika varma niin kuin itse olin en nyt muista ainakaan, että olisin epäröinyt sitä. Sanotaan, että mä yritin niin kuin järjellä saada mun fiiliksen muuttuu siitä tilanteesta. Ja jos se järjellä olisi ajatellut, niin eihän mä sinne olisikin lähtenyt, jos se olisi niin kuin pelkällä järjellä
miettinyt. Eihän siinä mitään järkeä ole tietenkään, sen mä ymmärrän ja sitä moni mulle toistaa. Että eihän siinä ole mitään järkeä, että sä lähdit sinne tai olla siellä tai saatikaan sitten lähteä takaisin, niin kaikkihan se. Onhan siinä paljon järkeä, mutta mä ymmärrän mitä sä meinaat. Niin, että siis sehän on tosi vaarallista. Niin, kyllä. Hengenvaarallista. Joo, just näin. Mutta kyllä se oli jostain syystä, niin se oli niinku, tuli tosi syvältä ja se ei niinku, mä en päässyt eroon siitä tunteesta, että nyt on mentävä. Ja sitten jos, tai ainakin yrittää, että jos ei pää kestä tai muuta, niin sitten tulee himaa ja on ainakin käynyt ja sitten ei tarvitse voivotella tai jossitella sitten, että meinasin lähteä, oli tosi lähellä, mutta en mä viitinyt tai muuta, niin me oli pakko mennä niin sanotusti. Mä uskon täysin ton sun vastauksen siitä, että sulla tuli syyllisyyden ja velvollisuuden tunne mennä sinne. Ihan varmasti se on ollut iso osa sitä, mutta onko sus mitään semmoista niin kuin henkilökohtaisempaa syytä? Esim. Joku semmoinen, että mä luulisin, että mä olisin hyvä tuolla. On siis joo, tai varmasti myös se, että tai varmaan aika isokin osa siitä, että tavallaan omat vahvuudet, että pystyy niinku kuvittelemaan, että ehkä ne omat vahvuudet vois löytyä siellä. Että kyllä tämä niinku tavallaan ADHD-lukihäiriöinen portsariretku, niin kyllä tämä nykyyhteiskunta on monella tapaa niin kuin sillä vähän ajanut meikäläisestä ohi tietyissä asioissa, niin ei välttämättä pääse ihan kaikessa niin kuin loistaa tänä päivänä sitten niillä omilla vahvuuksilla, mitä sitten on tuommoiseen tekemiseen ja paineen sietoa tuommoisissa ton tyylisissä paikoissa ja muissa, niin ehkä mä niin kuin halusin uskoa ja uskon siihen, että saattaisi niin kuin pää kestää, tai ainakin on ihan hyvät saumat, että voisi pää kestää. Toi on totta kyllä, että harvassa paikassa tässä meidän turvallisessa yhteiskunnassa, informaatioyhteiskunnassa enää on tilaa tommoselle, tai siis sunlaiselle persoonalle. Mä ymmärrän, mitä se meinaa. Joo, siis. kyllä se vähän, jos se osaa Excel-taulukkoa käyttää, niin se kertoo jonkun verran, mutta ei se. Kyllä niitä töitä vielä on ja semmoisia hommia, mitä pystyy niin kuin munkin vahvuuksiin tekemään ja mitä tykkäänkin tehdä, niin ei sillä ole mitään hätää ole. Mutta kyllä se monessa paikassa on sitten, että ajat on erilaiset ja ajat muuttuu ja teknologia muuttuu ja kaikki muuttuu. Niin. Koska toisaalta ne piirteet, mitä sä kuvailet tässä niin kuin stressisietokyky ja kovapäisyys ja tommonen on ihan selkeästi hyviä piirteitä ja niin kuin varmaan monella tavalla tosi hyödyllisiä, etenkin kun paska osuu tuulettimään. Niin, on ne joo, mutta sitten ei tavallaan tollaisia niin kuin ton tyylisiä, niin no ehkä just niin kuin tuo portsarihommissa, niin se on tietysti hyvä että siellä nyt tulee niin kuin niitä mikroadrenaliiniruiskeita, niin tulee niin kuin vuoron mittaan enempi vähempi aina joka vuorossa, niin mitä mä kans väitän, että se auttoi sit tuolla jonkun verran, että kun sä oot monta tuhatta kertaa töissä, niin sen jonkunnäköisen adrenaliinipiikin saanut ja sen kanssa oppii, tai siitä tulee niinku tuttu tunne siellä ja sitten kun se tilanne on ohi tai välttämättä se tilanne ei edes lähekkään, mutta sun täytyy valmistautua aina siihen oli se sitten joukkotappelu tai tulee korvanappi, että on joku teräase tai mitä vaan sitten siellä, niin tavallaan se on niinku vähän joutunut pelaamaan sen adrenaliinin kanssa, sen piikin kanssa. Tunnet sä, että sä oot niin kuin enemmän kasassa silloin, enemmän läsnä, enemmän elossa, mitä ikinä sanaa käyttäisikään? No voisi olla. En mä tiedä. En mä tiedä elossa. Voisi vähän olla niinkin. Mutta se en mä niinku tavallaan. Eikä vahvimmillassa silloin? Se voi joo. Kyllä se varmasti joo. Se sitten kun muut haluaa lähteä siitä tilanteesta pois ja mikä on niinku inhimillinen vaisto, niin pystyy sitten kumminkin jäädä ja tehdä edes jotenkin jokseenkin rationaalisia päätöksiä, niin on se hyvä. Totta kai kaikki tykkää tehdä siitä, missä on niinku hyvä, että ainahan se oli se sun työ ihan mikä tahansa, niin jos sä saat sit tilanteita työvuoron jälkeen, niin joku läppäsee olalle tai asiakas sanoo, että kiitos paljon, että hoidit tosi hyvin tuon tilanteen, niin totta kai se palkitsee. Samoin, että oot sä kirjailija tai mikä vaan ja sun kirjaa kehutaan tai mitä vaan, niin totta kai se tuntuu hyvältä. Ja noissa portsaritilanteissa kuitenkin kyvyllä ottaa hommat kylmästi ja sitten vastata siihen tilanteen asettamaan voimaan, niin siinäkin voi pelastaa ihmisiä. Joo. Kyllä
mitään voimankäyttötilanteita edes, mutta kyllä se on vähän semmoista niinku... Ei, nimenomaan. Jos pystyy niin, deeskaloimaan semmoisessa tilanteessa, missä kaikilla menisi paskat housuun. Kyllä, just näin. Jep. Se on se kaikista paras keissi. Et vähän semmoinen mini-sheriffi-homma se on, että kyllähän niitä kaiken näköisiä keissejä illan mittaan tulee. Että. Ja sit sen kanssa, mä muistan silloin joskus kun aloittiin, niin se oli vähän vierasta se adrenaliinin piikki kyllä, niin just että tavallaan, että se meni sinne ylös ja se on niin kuin pitää tullakin tavallaan, että sä pystyt toimimaan sit kun tarvii toimia, niin se on sulle hyödyksi, jos se menee yli, jos sä osaat hallita sitä. Kyllä. Niin silloin se on sulle niin kuin iso apu, mutta silloin mä muistan alkuaikoina niin se tuntui, että se jää aina sit sinne aika pitkäksi aikaa, että saattoi mennä loppuilta sit siinä, että oli vähän niin kuin vähän siellä yläviistossa niin sanotusti, että ei osannut niinku hallita sitä, mutta sitten se on vähän niinku ihan missä vaan jutus, niin sitten tavallaan toistot siitä auttaa siihen hommaan, että joo. Pikkuhiljaa oppii. Mutta okei, sä oot tosi mielenkiintoista. Sä oot nyt siis, me eletään, mä en tiedä mitä päivää me eletään, mutta sota on alkanut, eli siis puhutaan tästä niinku laajasta hyökkäyssodasta koko Ukrainaan lähes. Ja sä oot tehnyt päätöksen, että sä lähdet. Oot etsinyt kamat, sait kamat lopulta sit jostain tai miten se Joo, tai mä sain lupauksen sitten yhden suomalaissotilaan kautta, että se mihin me mentiin eka, niin Ukrainan merijalkaväkeen, niin siellä on sitten on varusteet. Mä niin jotain kamoja hommasin Suomesta, mitä sai riivittyä kasaan ja loput sitten sieltä paikan päältä. Voitko kertoa sun matkustuspäivästä? Sinä päivänä, kun sä hyvästelet sun läheiset Suomessa, lähdet menemään varmaan aika uniikille lennolle. Ja miltä se homma siellä paikan päällä sitten oli? Se oli tai itse asiassa me mentiin autolla ja laivalla ja autolla ajettiin siitä 4 maan läpi. Niin, paikan päälle. Ja itse asiassa lähdin suoraan ovelta töistä melkein. Kävin, silloin asuin Kalliossa vielä ja Kalliossa olin töissä. Ja sitten olisiko mun 5 loppunut vuoroa ja 6 aamulla tuli kyyti hakee pois. Että samoin silmin siitä painaa. Että se ehkä vähän meni semmoisessa mössössä jopa se matkapäivä sitten. Ajettiin me nyt, ei me Puolaan asti ajettu. Kyllä oltaisiko me sitten, missäkään me jäätiin, olisiko me Latviaan jääty sitten yöksi. Ja sitten siellä hotelliin ja sitten jatkettiin matkaa. Mutta se meni se, eka päivä meni vähän sumussiin, kun oli ei ollut nukkunut silmästäkään. Niin ei oikeastaan jännittänyt. Eikä mua jännittänyt oikeastaan sitten se niinku, aika pitkään meni sillain. Niinku, tai oli semmoinen tietty joku jännä olotila, mutta ei ollut semmoista sairaaloista jännitys missään vaiheessa oikeastaan ennen kuin sitten oltiin asia ytimessä. Mm. Minkälaista se sitten oli, kun se täytti siis Viro, Latvia, Liettua, Puola ja sitten pääsitte Ukrainaan, niin mitä te otettiin vastaan siellä? Tosi hyvin otettiin ja kyllä se rupesi itse asiassa näkyä jo siinä niin matkan varrella, että meillä oli toi valkoinen paku, missä oli Ukrainan lippu, tämmöinen avustuspaku, millä mentiin, niin siinä motoristit ja muut niin näytteli peukkuun ja huikkaili ja siinä tuli jo ensimmäiset tämmöiset niin lahjat noilta puolalaisilta ja olisiko ollut Liettuaskin jo, tuli kun jossain bensiksessä pysähdyttiin ja tuli antaa jotain suklaata ja muita ja siinä vaiheessa jo, vaikka meillä ei ole kuin se Ukraina lippu siinä pakussa ja rähänen paku ja ehkä sen verta epäilyttävän näköisiä jätkiä sit siinä pakullinen, että arvasi sit varmaan mihin ollaan menossa. Mm. Mutta Ukrainassa otettiin hyvin vastaan. Sitten päästiin rajan yli, niin silloin oli itse asiassa ilta jo ja siellä 11 alkaa ulkona liikkumiskielto tai silloin alkoi ja me oltiin siinä vähän niin kuin... Missä kaupungissa te olette silloin tässä vaiheessa? Mentiin Lviviin sieltä. Ja by the way, jos mä kysyn nyt aika vapaasti näitä kysymyksiä, niin. Mutta jos on jotain obsek tai jotain tämmöistä, mitä sä et saa sanoa, niin sit sä vaan sanot mulle, että älä... Joo, ei tässä nyt ihan kauheasti ole muuta kuin niitä. Joo, niin sieltä mentiin yli, mutta ei ole kauheasti mitään sellaisia nyt, että siellä on, nyt niin kuin mikä siellä nyt on tilanne, niin se on niin kuin ainoastaan se, mistä mä en voi kauheasti siitä puhua, mutta muuten pystyy aika vapaasti niin kuin paikoista ja jutuista puhua. Joo. Mutta joo, te menette rajan yli, tuutte ihan siihen Lviviin länsirajan tuntumalle ja sitten siellä teet otetaan jotakin vastaan tai...
Joo, tai siinä on ihan normirajatarkastukset, ei nyt kauhean tarkkaan me autoa tutkinut, mutta kävi päällisin puolin läpi ja sitten kuulin, mihin ollaan menossa, niin saatiin siinä sitten jo tällainen niin kuin erityislupa tai ulkonaliikkumislupa sitten, että päästiin ajaa sinne Lviviin asti, että muuten me olisi pitänyt jäädä pakuun siihen johonkin rajan tuntumaan. Nukkuu se eka yö, mutta päästiin sen turvin sitten ajaa sinne Lviviin asti ja hotelliin yöksi sinne. Et se oli niin kuin ensimmäinen kosketus Ukrainaan. Siinä nyt ei ollut vielä mitään, että siinä oli niitä tämmöisiä checkpointteja, oli siinä kyllä matkan varrella jo siinä aika paljon, mutta niistä oli valtaosa otettu niin kuin pois käytöstä. Et siinä oli niitä bunkkereita siinä jo tien varrella siinä, mutta et kyllä siinä niin kuin huomasin, että se on takavässä maassa, mutta ei siinä niin kuin mitään sen kummempia vielä viboja tullut sillä siinä vaiheessa. Missä vaiheessa teidät alettiin sitten ottamaan Ukrainan sotilasvoimiin mukaan? Me mentiin siitä Lvivistä sitten ja ajettiin tonne käymään Kiovassa ja muutama päivä siinä ja sitten me lähdettiin sinne Ukrainan merijalkaväkeen alkuun. Miltä Kiova näytti silloin? Se oli yllättävän normaali. Ei siellä oikeastaan ollut mitään. Tietysti en ole aikaisemmin käynyt ja kyllähän siellä vielä kovempi vilske on niin kuin normaali ajassa, mutta yllättävän normaalisti kaikki oli auki, miinus ne ilmahälytykset, mitä tuli niin kuin päivässä jonkun verran, mutta ei se oikeastaan aika niin kuin normaali meininki mun mielestä siinä vaiheessa. Onhan se iso maa ja sitten kun siinä oli kumminkin jo joitain kuukausia ennen kuin me mentiin, että se oli ollut lähelläkään Kiovaa ne tappelut, niin kyllä se aika normi. Mikä oli mun mielestä ihan niin kuin positiivinen nähdä se, että siellä on noin hyvin jengi uskaltaa liikkua ja elää elämää ja tehdä töitä, mikä on niin kuin elinehto myös Ukrainalle, että ne tarvii toimiva yhteiskunnan siinä, että saa rattaat pyöriä ja rahoitettua sitä hommaa niin omaltakin taholta. Kyllä. Mutta kyllä, sori, mä keskeytin. Eli siis miten teidät otettiin mukaan sotilasvoimiin? Te olette Kiovassa hetken sitten. Kiovassa, joo. Sitten me mentiin sinne, siellä oli muutama suomalainen jamppa, joka oli ollut siellä jo pidemmän aikaa eri tehtävissä ja mentiin sinne Märinsseihin, Ukrainan merijalkaväkeen ja siellä oli oikeastaan aika kesyä se miten oltiin siellä se eka 3,5 viikkoa tasolla, niin reenattiin niiden ukrainalaisten kanssa ja ihan, mutta otti tosi hyvin vastaan, että ei siellä ollut oikeastaan muutama ehkä vähän semmoinen kyräilijä siellä jossain joukossa. Mitä se meinaa? Et ei välttämättä, en tiedä mistä syystä, mutta ei välttämättä vaikuttanut olevan niin tai tykkäävän meistä tai meidän läsnäolosta siellä, mutta en tiedä mistä johtui, mutta sanotaan, että 99,9% kumminkin otti avosylin vastaan. Ja ne oli siis sekä ukrainalaisia että ulkomaalaisia? Tai? Silloin siellä oli pelkkiä ukrainalaisia ja sitten meitä oli suomalaisia parhaimmillaan siellä 10. Okay. Meillä oli tavallaan oma ryhmä niin kuin suomalaisia ja reenattiin keskenään ja sinne tuli tai itse asiassa reenasi niidenkin kapiaiset, tuli meidän kanssa niin metsätaisteluit niin harjoittelemaan. Ne tuli ihan tetsaa meidän kanssa sinne päivisin sillä lailla, että ne ei muutu. Niiden alaiset ei nähnyt, niin tuli sieltä ottaa jotain vinkkejä, käytti niitä jotain tai ei käyttä, niin siitä omissa jutuissaan. Mutta ne arvosti kyllä paljon ne kapiaiset tosi korkealle meidät. Onko siellä paljon suomalaisia? Meitä oli 10 siinä Märinsseissä parhaimmillaan, mutta siitä ei tullut se piti olla niin kuin alkupuheiden mukaan, niin meidän piti saada sinne sopimukset sitten niin kuin alle 2 viikossa rustattua. Sitten me oltiin oltu siellä se 3 viikkoa ja sitten se selvisi, että siitä olisi niin kuin alkanut. Oltaisiin nyt laadittu paperit sisään, niin siinä olisi mennyt ainakin 2 kuukautta turvallisuustarkastuksissa ja muissa, kun se olisi ollut niin kuin Ukrainan asevoimia alla se pesti. Sitten sieltä me lähdettiin sitten vasta sinne Legioonaan yhden suomalaisen kanssa siitä. Ja sitten vähän se meidän porukka hajaantui siinä kohtaa sitten. Osa lähti, ketä oli ollut pidempään, lähti lomille Suomeen ja osa lähti eri osastoihin. Ja sitten mä lähdin yhden suomalaisen kanssa Legioonaan sitten painaa Harkovaa. Miten sä vertaisit sitä treeniä, mitä teillä oli niiden Marinesien kanssa siihen sun intti-kokemukseen? Se oli aika vaihtelevaa, että se oli semmoinen, se oli semmoinen yksikkö, mikä oltiin just tuossa laitettu tavallaan jalkeelle. Et siinä oli kerätty monesta eri koulutushaaroista porukkaa, ketkä osa oli ollut taistelemaan ja oli mennyt sitten omat joukkueet alta ja oli kerätty. Et siinä oli tosi kokeneet taistelijoita ja sitten siinä oli vastapainoksi myös niinku ihan täysin tai just vasta rekrytoitui
tyyppejä, niin se oli aika vaihtelevaa se taso. Mutta kyllä me niiden ukrainalaisten kanssa, ketä siinä oli kokeneempia, niin saatiin kyllä ihan hyviä harjoituksia siihen aikaan ja oli kyllä hyvä taso. Niin, että sä vertaisit ihan niinku heti kättelys ittees niihin kokeneempiin ukrainalaisiin vähän niin kuin kyllä, niistä tietyissä ne tekee asioita paljon eri lailla kuin me, mutta onko se sitten parempi vai huonompi, niin varmaan jotain siltä väliltä on se totuus. Että ehkä niinku kaikesta voisi ottaa parhaat puolet ja leipoa niistä sen näteimmän kakun niin sanotusti. Kyllä. Tämä Legioona. Päätätte, että ette liity niihin Marineseihin, koska siinä on liian pitkä prosessi. Siirtyi sen sijaan Legioonan pariin. Minkälainen porukka siellä on vastassa? Se on varmaan kirjava porukka. Se on. Ihmisiä, jotka on ihan eri syystä lähtenyt sitä. Tai, se on. Joo, kuvaile vähän Legioonaa. Ja nyt mä tuun kysymään, koska mä tiedän, nämä on sun frendejä, jotka varmaan sulle elintärkeitä monet niistä. Joten mä tiedostan tämän samalla, kun mä kysyn nämä kysymykset, mutta joo, jatka vaan ihan vaan niin kuin, että mikä tää porukka oli. Se on meillä oli siellä yksi suomalainen tai oli yksi suomalainen jätkä siinä joukkueessa, mihin me oltiin menossa yksi ei ollut mun tuttu, mutta tämä mun toinen tai suomalainen kaveri tiesi sen, mitä kautta me sitten päästiin sinne puikahtaan, niin mentiin sinne. Alku oli puheet näin, että mennään sinne ja siinä on 6 päivää aikaa olla siellä Harkovan lähellä, niin meidän safehousella ja reenailla ja saada kuviot kuntoon ja testailla aseet ja kohdistaa ja muuta. Mutta sitten loppuviimein niin se oli niin, että me mentiin Harkovaan ja nukuttiin yksi yö siellä safehousella ja sitten mentiin sinne HQ:lle kirjoittaa sopimukset ja sitten se meni vartin verran, niin soi puhelin, niin lähdettiin ekalle tehtävälle siitä suoraan M40 käteen ja menokset. Siitä tuli vähän niin kuin kiireinen, hätäinen lähtö sitten ja sitten huomasin tuossa pakun takakontissa, niin kun oltiin painaa sinne pimeys pakun takakontissa, niin huomasin, että rupesin katsoa tähtäimiä ja mä olin kuullut M4 vähän niin kuin huono tarinoita, että ei välttämättä ole kaikin puolin niin laadukas ase, niin mä katsoin, että on erikoiset tähtäimet jotenkin, että vaikea hakea tästä tähtäinkuvioa ja sillä hämärässä ja liikkuvassa pakussa ja tuommoisella panssariuralla, niin mä olin, ei jumalauta, että eihän tässä ole takatähtäät ollenkaan. Siinä on pelkkä etutähtäin. Ja sitten mä kysyin friendiltä siinä, että onko mä nyt ihan väärässä, että katso nyt säkin. Ja se sanoi, joo, että kyllä tämä nyt siltä vaikuttaa. Ja ei ollut takatähtäät ollenkaan siinä mun aseessa, eikä optiikkaakaan. Sitten mä huusin siihen etupenkille, niin pelkää paikalla oli siinä yksi jenkkisotilas, niin huusi tilanteen ja se heitti mulle lennosta sit oman aimpointin tähtäimen ja sitten tähtäin kiinni. Ja sitten me onneksi mentiin vielä, yövyttiin sitten vielä yksi yö siinä tämmöisessä, vallattiin siitä yöksi tämmöinen yksi talo ja nukuttiin siinä vielä yksi yö ennen kuin lähdettiin sitten aamulla. Niin pääsi vielä plärää sen tähtäimen kanssa sitten vähän se ennen kuin lähdettiin sitten tehtävälle. Okei, ennen kuin puhutaan tehtävästä, mistä mä todellakin haluan kuulla, että minkälainen tämä ensimmäinen tehtävä oli, niin paljon, jos sä voit nyt puhua siitä, niin vähän, että mikä sun varuste on? Siis sulla on M4 Joo. rynkkynä, eli amerikkalainen ase. Joo. Ja mä en tiedä siitä, kun mäkin olen kuullut näitä tarinoita, mä en tiedä aseista niin paljon, mutta olen myös kuullut, että M4 on omat heikkoutensa. Siinä on joo, se on vähän vohveli joo, perä ja kaikki vähän heiluu. Et siihen voi ostaa sitten itse voi ostaa sitten omalla rahalla uutta tukkia ja grippiä mikä sitten parantaa sitä. Mutta niillä alkaa olla tietysti ikääkin jo, mutta kyllä meidän Suomen RK:t niin on huomattavasti paremmassa kondiksessa, vaikka on vielä iäkkäämpiä aseet lähtökohtaisesti. Mutta kyllä ne ihan ajaa asiansa sitten kumminkin. Ei niitä ole tarkoituskaan mitään tarkkuuskivääreitä olla. Kyllä. Mitä muuta sulla on päällä? Sulla on kamot ja Blade Carrieri, levyt, sitten on granaattitasku ja toi dumppi ja yleensä päiväreppu selässä ja kypärä ja polvisuojat on ihan ne ei ole pakollisia, mutta kyllä ne auttaa. Kyllä ne auttaa aika paljon. Helpottaa. Mitähän se nyt muuta sitten on? Lippaat ja 5 tai 6 tai 5 lipasta kiinni tuo liiveissä ja 1 kiinni aseessa ja varapatruunoit
200-300 siihen päälle mukana. Siinä se oikeastaan varmaan on muutama Snickersi. Pitää aina olla mukana. Kyllä. Tilanteessa kuin tilanteessa. Niin. Jännä. Noin nopeasti. Sä oot siis just tavannut nämä kaverit, tämän sun tiimin. Ja te ootte heti menossa jo tehtävälle. Joo. Mikä fiilis siellä pakussa on? Joo, siinä oli niinku eka se reissu, kun niinku oikeasti jännitti, että siinä ei ollut niinku silleen peloissaan, mutta jännitti. Kyllä siinä niinku kihelmöä, että kun ei tiennyt yhtään, että mihin ollaan menossa ja yritti kysellä niitä just siltä jenkiltä ja sitten siltä yhdet suomalaiset, joka siellä oli ja kukaan ei oikein tiennyt, mihin me ollaan niinku menossa ja mikä tehtäväkuva ja mikä homma, mutta ehkä se tietämättömyys oli siinä se isoin jännityksen luoja siinä vaiheessa. Kyllä siinä oli aika paljon perhosia maassa siinä pimeässä pakussa. Mitä se sitten alkoi etenee? Mitä se homma lähti käyntiin? Tehtävä? No niin kuin mä sanoin, me oltiin se eka yö, jäätiin sinne vaan niinku, jäätiin nukkuu se yksi yö siinä ja sitten lähdettiin aamulla siitä liikenteeseen. Siinä meni eka 2-3 päivää, niin me oltiin vaan tämmöisiä OP-pisteillä hoitaa vähän niin kuin ulkokehällä tavallaan taistelusta. Oltiin kyllä siinäkin niin kuin lähellä niin kuin rynkkyetäisyyden, mutta oli sen verran metsää ja muuta välissä, että ei tullut ketään. Rynkkyetäisyydellä siis, että teillä on vihollinen? Joo, mutta ukrainalaiset joukot tappeli silloin niiden kanssa siinä. Että me oltiin tavallaan ulkokehällä varmistaa, että ne ei pääse sieltä pois. Tai että niitä ei päästä yllättämään sitten siellä. Mutta siis eturintamalla? Joo. Ihan niin kuin day one melkein? Joo. Tai pari päivää siinä pidettiin niitä OP:tä, että ei me nähty siinä niinku ketään ekaa pari päivää, mutta oltiin päivät siellä pitää sitä OP:tä ja nukuttiin siellä ja jäätiin sitten, no itse asiassa sitten pari yötä sen ekan seifaussyön jälkeen, niin sitten nukuttiin siellä metsissä poteroissa ja tykistö tulee saattelemana ja kyllä siinä niinku aika semmoinen sinällään suoraan syvään päähän mentiin kyllä sitten, kun lähdettiin niinku ekalle tehtävälle. Mutta ihan hyvin se lähti rullaa heti alusta. Niin, siis mä en ole ikinä ollut aktiivisella sotarintamalla, mutta se mitä mä tiedän siitä on, että on harvoja asioita, jotka on yhtä niin kuin eläviä helvettejä maan päällä. Niin minkälaisia nämä sun ekat päivät rintamalla oli? Minkälaista se on? Se on vähän semmoista totuttelua siihen tavallaan, että siinä menee hetki oppia tavallaan, että mikä on, tai kaikki on vaarallista, kaikki granaatit ja epäsuorat tuli, mitä tulee, niin on vaarallista ja kaikki käsiaseetkin niin voi olla vaarallisia, mutta tavallaan, että sä opit vähän niin kuin, että sä et joka juttu välttämättä tarvitse reagoida niin vahvasti, että mikä on sitten vaarallinen granaatti tai mikä vaan, niin se on tavallaan, alkuun se varmaan menee vähän silleen, että sä oot vähän liian täpinöissä ja reagoit kaikkea vähän liikaa, niin siihen menee vähän niin kuin energiaa siihen. Sitten siihen tottuu siihen pikkuhiljaa. Oletteko te siis, teillä on joku potero siinä, sitten teette vaan niin kuin hillu niin, no ringeissä. Se riippuu tehtävästä. Et silloin ihan alkuun kun oltiin, niin silloin me pidettiin vaan niitä OP:itä tavallaan noin ja se oli meidän tehtävä. Siinä ei ollut oikeastaan mitään niinku muuta kauhean vaarallista kuin epäsuorat tuli. Et sitä tuli jonkun verran, mutta ei sitäkään niinku siinä vaiheessa vielä mitenkään älyttömästi. Sitten se muuttui siitä, niin oliko se nyt 3 vai 4 päivää, niin oli tuommoista niinku vähän iisimpää kumminkin. Tai silloin luulin jo, että se on niinku kova juttu, mutta sitten siitä se 3-4 päivää eteenpäin, niin sitten saatiin käsky sitten lähteä valtaa tämmöistä kylää sitten putsaa taloja niin kuin potki ovia niin sanotusti, niin siinä alkoi sitten niin ne ekat sitten taistelukosketukset sitten heti siinä day oneista lähtien. Voitko kertoa siitä päivästä? No, minkälainen tämä valtaus oli? Se oli itse asiassa, nyt mä voin semmoisen välikommentin tähän heittää, että se oli itse asiassa mun eka taistelupäivä, mikä oli, niin oli nyt, että tämä oli julkaistu, tämä suomalainen sotilas haavoittu niin oli eilen julkaistu mun mielestä tämä video. Joo. Niin se oli itse asiassa mun ensimmäinen niin kuin tommoinen lähitaistelun päivä, missä tämä suomalaissotilas haavoittu. Mä olin siinä risteyksen toisen puolella siinä. Tämä on siis niin totta kai, koska se ei ole talvinen maisema. Mä katsoin tämän videon pari päivää sitten. Niinpä, että tämä on siis, sä olit siellä. Joo, se oli mun ensimmäinen niin kuin virallinen tommonen
tulimylly vihollisen kanssa. Oot sä siinä videossa? En oo. Mä oon siinä, missä se haavoittuu siinä alussa, niin mä oon siinä niinku risteyksen toisella puolella. Sä kuulit, kun se huusi mediik ja... En kuullut. Siinä oli sen verran kova rätkä siinä vaiheessa, kun kaikki paukkuu. Niin. Mä haluan vielä puhua tosta videosta sun kanssa vähän. Joo. Mutta eka vaan... en mä oikein keksi mitään muuta tapaa kysyttää kuin, että miltä tuntuu saada tulikasta? Miltä tuntuu olla tulitaistelussa? Se meni yllättävän hyvin kyllä. Kyllä siinä vähän niin kuin alkuun miettii, että onko tämä nyt, tai sillä niin kuin, että onko tämä nyt niin kuin todellista. Että kun siinä rupeaa, kun sä kuulet niin kuin, se ei ole mikään leffa-efekti, se, että sä kuulet, kun ne luodit lentää yli, niin siitä kuuluu semmoinen vihellys. Ja sitten, niin kuin, että meneekö se lähdet vaan kaukaa yli vai ali, niin sä pystyt tavallaan vähän sen mukaan niin tavallaan vaihtaa sit omaa positioon. Että se tuli ainakin, ei sitä nyt tietysti miettinyt sillä järjellä siinä vaiheessa, mutta se menee refleksinä. Ja sitten se jossain vaiheessa ymmärsi, että sitä pystyy oikeasti käyttämään niin kuin hyväksi sitä, että sä aika hyvin kuulet ja luodit, että meneekö ne vasemmalta oikeat, niin sä vähän pystyt omankin positio muuttaa sen. Kuinka läheltä ne lentää? No ei sitä nyt pysty et sä niitä näe, mutta kyllä ne välillä menee lähempää ja välillä kauempaa. Ja sitten tietysti jos ne osuu johonkin sen viereen, niin silloin se tietää, että on läheltä mennyt. Kuinka lähellä te olette vihollista? Siinä tilanteessa niin se oli aika kaukana, että siinä oli semmoinen iso pitkä pelto välissä, missä oli tankki siinä, missä se video on kuvattu. Et siellä oli tankki ja sitten oli pelto ja siinä peltojen välissä oli semmoisia metsäkaistaleita, missä oli jonkun X määrä vihollisia siinä niin kuin rynkkyetäisyydellä. Mutta siinä se oli vielä semmoinen, niin kuin, että siinä ne oli niin pitkällään siellä puskissa, että tavallaan sinne ei nähnyt, kun ne suuliäkit vastaan. Että siinä ei nähnyt vielä sillä virallisesti niin vielä vihollishahmoa sillä niin selkeästi. Mutta jossain vaiheessa sä oot kyllä ollut ihan lähi-taisteluissa. Joo. Se oli ton videon jälkeen joskus ollut seuraava päivä, sit kun oltiin niinku ihan niinku samoissa taloissa vihollisten kanssa. Samoissa taloissa? Joo. Samassa huoneessa? Oven takana oli 30 sentin päässä oli lähin vihollinen, mitä mä oon ollut. Tai 2 vihollista. Se oli vähän yllättävää. Joo. Joo. Siitä on mulla oli se, tuolla Instagramissa oli tää on varmaan vieläkin se video, mutta se mun Instagram on tosiaan hakkerautu tällä hetkellä. Niin, mä sain jonkun viestin sulta, että mitä tekisit, jos sulla olisi 3000 euroa tilillä? Ole rehellinen. Mä en vastaa tällä. Kyllä. Ihan perseestä, että joku vei sen. Se on se on nyt vielä työn alla, että saisi sen vielä takaisin, mutta mä oon nyt vähän yrittänyt ryhdistäytyä senkin suhteen just, että jos ei sitä nyt saa takaisin sitten, niin sitten kun multa jengi laittanut jo enempi vähempi viestiä just, että jos haluaisi niitä jotain pätkiä nähdä vielä, niin katsotaan nyt sitten, jos mä jonkun Twitterin tai sitten toisen. Mä en nyt vielä toista Instagramia tee, kun mä yritän vielä saada sen takaisin, mutta Twitteriä ja ehkä TikTokia jotain tollaista, jos sinne jotain sitten lösäyttäisi. Jep, mutta nyt mä haluan vielä palata siihen huoneeseen. Palataan. Sä oot siis ollut taisteluissa, missä sä oot nähnyt, että mihin ihmisiin on osunut? On. Oot sä itse osunut? On. Ja nähnyt? On. Ja sä tiedät, että se on ollut kuolettava myös? Joo. Minkälaista se on? Ei se oikeastaan siinä tilanteessa tunnu juuri miltä. Että kyllä se on niin millisekunti peli se, että kumpi siinä kerkii sitten vetäsee ensin. Että ei siinä vaiheessa oikeastaan kerkii mitään miettiä. Että kyllä siinä sitten vaan ammutaan. Ja sitten tuolla oli se, mikä sen teki ehkä sillä niin kuin helpommaksi näin inhimillisestä näkökulmasta, niin se, että periaatteessa kun me mentiin koko ajan eteenpäin ja periaatteessa aina kun me ajauduttiin tulimyllyyn, niin meitä vastaan avattiin tuli. Niin periaatteessa me silloin puolustaudutaan aina siltä, että
Niin on se sotakin, puolustussota. Se on nimenomaan joo, että me mennään eteenpäin ja venäläiset niin kuin lähestulkoon aina, niin pääsi aina avaa sen tulen ekana, että periaatteessa vaan sitten vastattiin, että samalla mitalla, että ehkä se on niin kuin sitten tälleen niin kuin henkisestikin helpompaa sitten itsellekin sitten ne jutut, mitä siellä on joutunut tekemään, niin perustella sitten, että on tavallaan vaan ampunut takaisin niin sanotusti. Mutta kuten sä sanoit, siinä hetkessä ei perustella itsellään mitään, vaan siinä ei, se on niin selviytää. nopea tilanne, että ei siinä kerki oikeastaan mitään ajattele. Mikä on se mielentila, missä sä oot, että sä oot valmis koska siis eihän tää ole niinku missään normaalissa tilanteessa kukaan ei ole mielentilassa, jos ne on valmis tekemään mitään tommoista. Ei. Etkä varmaan säkään, kun sä oot täällä. Niin minkälainen erilainen mielentila sulla on ja miten, niinku, onko sun tavallaan myös se, että minkälainen ihmiskuva sulla on niistä niin kuin muista vihollisista vai? Niin, vihollisista. Et siis, onko tämä asioita, mitä ei mieti? Nämä tulee jälkikäteen sitten vaan. Se on, totta kai sitä miettiä ja kyllä sitä miettiä jo ennen kuin sinne lähti, että onko sitten valmis tekemään sen. Niin. Ja ainahan sitä voi sanoa, että totta kai jos on pakko ja bla bla bla, mutta eihän sitä sitten loppupeleissä tiedä. Mutta kyllä mä silti väittäisin, että varmasti niin kuin 90% ainakin maailman väestöstä, niin jos sua ammutaan tai sun perhettä yritetään ampua tai sun kaverit yritetään ampua ja sulla on joku, ja sä oot ainut vaikka kenellä on ase siinä tai muuta mukana, että sä pystyt suojelemaan, niin totta kai sä ammut. Ihan niin kuin refleksinä, että sä ei varmasti niin kuin 90% ihmisistä niin rupeaa sitä miettimään sen enempää. Sitten tuleeko siitä jotain jälkitraumoa sitten ihmiselle, niin jollekin varmaan tulee ja jollekin ei. Voihan se olla, että mullekin tulee joskus sitten myöhemmin vuosien päästä tai sitten ei tule ollenkaan, en tiedä. Nyt ei ole ainakaan ollut mitään sen kummempia, mutta kyllä se on se on niin nopeat nopeat ne tilanteet siellä ja siinäkin vaiheessa, kun kun mun noi ensimmäiset tilanteet tuli, missä joutui sitten kohti ampua läheltä, niin siinä oli, me oltiin jo siinä muutama ukko niin menetetty meidän omasta joukkueesta, että siinä vaiheessa, että oli haavoittunut, muutama kaatunut ja haavoittunut joku 7-8 niin kuin sinä päivänä. Vihasitteko te niitä? Ei se nyt välttämättä ole se viha, mutta kyllä se tavallaan se, että jos sä tuut siihen alueelle tai sisään, sä näet siinä ukrainalaisia tai meidän legionalaisia sitten siinä makaamassa tuskissaan tai sitten elottomana, niin totta kai se niin sun täytyy olla valmi, tai se viimeistään herättää sut siihen, mitä siellä voi olla siellä talossa sit sisällä ja mitä tahansa siellä onkin, niin sun täytyy yrittää toimia ja pystyä toimimaan sen mukaan. Minkälainen eka kerta oli, kun sä osuit toisen ihmisen ja sen näit sen? Se oli, no ei se oikeastaan, se oli nopea tilanne, ne oli oven takana siinä oottamassa meitä ja avasi tulen mun ryhmää kohti kolme mun ryhmätaistelijaa oli siellä käytävän päädyssä ja mä tulin yhdestä huoneesta, missä ne oli siinä vasemmalla sit oven takana ja ne avasi tulen siitä mun ryhmää kohtaan ja sitten mä avasin tulen siitä oven läpi tai overausta näin ja kaverit huusi siellä, että siinä on ukkoa ja sitten mä ammuin. Ja sä näit, mitä tapahtui sen jälkeen? Joo. Tai siinä vaiheessa mä näin yhden vihollisen vaan siinä me oletettiin, että siinä on vain yksi vihollinen ja sitten siinä ihmeteltiin, mitä se ei. Mä olin 100% varma, että mä osuin siihen, niin ihmeteltiin, että mitä se on vielä pystyssä ja sitten me päätettiin, että siellä on pakko olla sitten toinen ja se hetken aikaa kesti vielä se taistelutilanne siinä ja sitten kävin uudestaan siinä sit kurkkaamassa ja kaveri heitti granaatin ja mä annoin suojatulta sen aikaa saatiin hoidettua saatiin tilanne hallintaan siltä osin. Mikä oli hyvä just, että noikin on niin pienestä kiinni, että siellä oli samanlainen tai samantyylinen tilanne naapuritalossa naapurijoukkoilla ja siinä kuoli ne 2 ukkoa ja niin kuin meidän ukkoa ja haavoittui se läjä kavereita, että tavallaan se, kuka saa sen ekan osuman, niin se on voi olla aika ratkaisevassa osassa noissa talomyllyissä akessa. Niin jos ne haavoittuu meidän ukko sisällä, niin se tarkoittaa sitä, että me ollaan kumminkin ihmisiä toisin kuin välttämättä aina noi meidän viholliset. Jos meidän oma ukko haavoittunut siellä sisätiloissa, missä on vihollista sisällä, niin silloin me ei voida käyttää sinkoa, granaatteja, muuta vastaavaa, niin se antaa
heti niin kuin aika iso edun sinne sisällä olijalle tai olijoille siinä vaiheessa. Siinä on niin kuin yksi semmoinen, mikä on aika huono tällainen positio olla, mitä saattaa pitkittyä yksittäinen talo ja yksittäinen tai 20 tai ryhmällinen vihollistaistelijoita siellä sisällä, niin voi saada aika paljon tuhoa aikaa, jos niillä on semmoinen valtti siellä, että niillä on meidän haavoittunut on sisällä, joka ei pääse sieltä syystä tai toisesta tulee pois. Niin, koska te ette halua räjäyttää koko rakennusta vaan. Joo. Kuinka alkaako tämmöisissä taisteluissa näkymään tasoerojen tai ylipäätään niin kuin taitojen ja tason merkitys ja se, että kuinka hyvin te toimitte sekä yksilöinä että tiimissä versus se, että kuinka hyviä tai taitavia vastustajat tai viholliset on? No, kyllä se totta kai näkyy, mutta se on tuolla, se on vähän semmoista, se muuttuu aika paljon, kun se on kova tilanne noista niin kuin ake-reeneistä ja muista, niin se muuttuu, että ei se mene ihan niin kuin oppikirjan mukaan ne tilanteet yleensä. Tietysti jos olisi vaikka Suomen puolustusvoimia tai edes kaikki ryhmällinen suomalaisia sotilaan, varmasti siinä olisi paljon eroa siellä, että pystyttäisiin sopimaan tietyt asiat vielä paremmin ja näin, mutta kyllä se niin kuin, ei se ihan niin kuin pelikirjan mukaan varmasti menisi. No ei varmaan menisi Jos menee nyrkkeilysalille ja ottaa sparria joku tyypin kanssa muutaman treenikerran jälkeen, niin on se aika käsien heiluttelu. Se on näin. Joo, ja sitten siinä on niin paljon kaikkea mikä on vaikka tuo, kun on tai jotkut katsonut noita mun videoita tai sitten kertonut noista jutuista sitten, niin on verrannut vaikka, että miten se pitäisi tehdä tai miten Suomen karhuryhmä sen tekisi tai muuta, niin vaikka nyt toikin yksi esimerkkitilanne, missä meillä oli 2 haavoittunutta semmoisen kyläkaupan sisällä ja meillä oli muutama oma siinä jo kaatunut sen päivän aikana, niin ja sitten kun me ollaan siellä ollaan etulinjassa, niin tavallaan silloin meillä ei ole vielä hallussa se, mitä sen kaupan tai linjan takana tavallaan on, niin me ei voida piirittää sitä taloa ja siellä on muitakin ihmisiä siellä, niin me ei voida tavallaan, sä et pysty mitään tehdä niin kuin sen käsikirjan mukaan siinä vaiheessa, kun se uhka on niin kuin joka puolella. Sä et pysty niin kuin jokaiselle nurkalle laittaa KK-miestä ja lipputasoja ja muita, niin se ei vaan niin kuin ihan toimi sitten reaalielämässä samalla lailla. Vaikka siinä on tosi paljon hyvää siis Suomen PV-menossa ja varmasti karhuryhmällä, niin ne on kovia jätkiä ja tosi kova koulutus, mutta totta kai sit sitä joutuu soveltaa niin kuin lennosta sit tilanteen mukaan, niin kuin kaikki sen tietää. Nyt tässä vaiheessa, kun sä oot kokenut aika monta taistelua varmaan, kuinka monessa taistelussa sanoisit, että sä oot ollut? En mä tiedä, miten ne oikein pitäisi laskea, mutta niin. En tiedä. Kymmeniä? No varmaan, niin kuin, jos päivinä lasketaan, että monena päivänä on joutunut taistelemaan, niin varmaan 10. Ja sitten voi just, että monena päivänä voi olla silleen, että ollaan ja ajaudutaan kontaktiin ja saadaan vihollinen lyötyä joko, että ottaa vihollinen hatkat tai vetäytyy tai sitten saadaan eliminoitua muuten. Niin, ja sitten se rauhoittuu taas ja saattaa pari tuntia olla hiljaisesti, jatketaan sitten ovien potkimista ja sitten taas saattaa jossain muutama talo oikealle, vaikka ne kuuluu joko paukeen ja se ei välttämättä niinku liikauta meitä sen enempää, jos saadaan nopeasti eliminoitua se uhka ja muuta. Mutta aina niihin pitää totta kai reagoida. Mutta vaikea laskea, miten se lasketaan, että monessa tulitaistelussa on ollut, mutta varmaan ihan riittävästi, jos multa kysytään. Joo. Jos ei olisi enää, ei mitään semmoista niinku pakottavaa vimmaa olisi saada lisää, mutta saa nähdä nyt. Joo, palataan, mä tuun kohta siihen. Mä kysyttäisin tietää siitä, että kuinka paljon nyt niin kuin jälkikäteen katsottuna, kuinka paljon intti valmistaa sille, mitä sä koit? Kuinka paljon sulla oli hyötyä siitä, mitä sä opit ja mikä on semmoista, mitä kukaan ei intissä koskaan voi saada kiinni siitä, mitä oikea sota on? Kyllä siinä on tosi paljon. Että kyllä se niinku niillä niinku perusasioilla pääsee jo aika pitkälle tuolla. Että ei se niinku, kyllä se
mun mielestä riittää aika hyvin. Et kumminkin tärkein asia varmaan on se aseen käsittely ja että sä osaat niinku sen kanssa ne peruskikat ja oot niinku sinut sen kanssa. Se on varmaan se tärkein ja että sä osaat kaikki ja sitten kaikki nuo granaatit ja singot ja muut, niin ne on vähän erilaisia, mutta kumminkin toimintaperiaate lähes täysin sama. Kyllä siinä on tosi vahva, hyvä paketti pohja ihan niin kuin varusmiespalveluksessakin niin suoraan noihin hommiin. Kyllä se nuppi on se kaikista iso niin kuin tekijä, mikä sit on. Et siellä on ollut ympäri maailmaa niin tosi taitavia jätkiä ja niin kuin henkilökohtaiset taidot ihan huipputasoon, mutta sitten ei vaan välttämättä sit kasetti kestää sitä hommaa, niin se on varmaan se, mitä ei pysty sitten armeijassa ihan täysin ainakaan testaan tai kouluttaa. Olisi jotenkin epäinhimillistä simuloida liikaa tuommoista tositilannetta, eikä sitä varmaan edes pystyisi. Niin, ei sitä oikein pysty. Enkä mä sitten tiedä, että semmoinen niinku se sodan raakuus ja tällainen, niin en mä tiedä, ei sitä mun mielestä nyt niinku liikaakaan kannata pelotella. Se tulee sitten silmille, kun se tulee ja sitten se joko pystyy tai ei pysty. Mun mielestä ainakin silloin, kun mä olin Intissä, niin se on ihan hyvä koulutus ja nyt sen on huomannut tuo käytännössä, että se aukki siihen päälle ja noin, niin ihan hyvin on kantanut. Joo, ja mä muistan semmoisen tarinan, onko se Redditistä, muutama, olisiko ollut viime vuonna joskus keväällä, tarina siitä jostain suomalaista, joka oli ollut siellä ja ihankin semmoinen perusjuttu kuin, että missä yövytään ja miten yövytään metsässä. Että sulla on iso semmoinen pellon aukeama, jota ympäröi metsä, semmoinen semitiheä lehtipuumetsä. Vihollisella on ilmaherruus, ainakin tietynlainen ilmaherruus, ainakin niin, että teillä ei ole ilmaherruutta, eli pommeja lentelee. Ja kysymys on, että miten pitäisi nukkua, miten pitäisi asettaa teltat. Niin se, miten niitä ei ainakaan pitäisi laittaa, on riviin siihen keskelle sitä avointa peltoa. Ja tää oli kuulemma ihan tavallista. Joo, mä oon kuullut tosta kanssa, että silloin alkuun niinku, tuolla oli Legioonassakin niin ollut, että sinne oltiin vaan palkattu jotain niinku, vähän niin kuin hyvä veliverkosto tyylisesti, niin erinäisiä sitten tyyppejä niin kuin korkeisiin asemiin ja muuta. Mutta se on aika hyvin nyt muuttunut kyllä siitä, mä väittäisin. Enkä mä tiedä, kuinka paljon niistä pitää sit paikkansa ja kuinka paljon ei. Mutta kyllä siellä tuollakin se taso on niin kuin laaja, mutta kyllä siellä sitten tuolla on aika paljon niinku kaikki on niinku aika paljon omissa käsissä jutut, tuo on vähän niinku ero siitä niinku täällä meidän armeijasta ja varsinkin varusmiespalveluksesta, niin ero on niinku se, että siellä on aika paljon jäädetään niinku yksittäisen taistelijan kontolle ja vastuulle ne sun niinku omat hommat. Että sä itse, kun lähdetään tehtävälle, niin sä otat itse niin paljon patruunat mukaan, kun sä otat ja sä otat niin monta granaattia, kun sä itse otat ja mitä granaatteja sä haluat ottaa ja näin, että kaikki niinku sun omat ruuat ja kaikki mahdolliset, niin saatat itse ja saat itse vastuus niistä. Totta kai kun tulee joku uusi, niin sitten vähän vinkataan ja neuvotaan, että jos tiedetään, että millaiselle tehtävälle ollaan menossa ja mitä niinku voisi kannattaa ottaa. Mutta sitten se eka kerran jälkeen, niin se on aika lailla niinku sun oma vastuu. Kaikki tarpit ja pressut ja systeemit, niin mitä sä haluat niinku siellä tulla toimeen, kuinka mukavasti tai epämukavasti sä haluat sen viettää. Tämä on vähän hankala kysymys sulle vastata, mutta ehkä katsotaan. Nämä muut legionalaiset, nämähän naurettiin sille tässä äsken, että ne on kirivaa porukkaa ja vähän varmaan kaikenlaisia erilaisia taustoja ja erilaisista maista ja varmaan erilaisia syitä olla siellä myös. Niin minkälaista porukkaa se oli ja oliko siellä semmosia niin kuin oikein hyviä tyyppejä ja sit kanssa semmosia ihmisiä, joista sä oot vähän silleen, että mä en ole ihan varma, kannattaisiko olla täällä. Oli jo, tai oli molempia, mutta sanotaan, että 99% kumminkin niin kuin hyviä tyyppejä. Erikoista niin sillä kaiken kirjavaa sakkia eri maista, että no, kyllä se niin kuin pelkästään jo se
kulttuurierot, että jos meilläkin niin kuin meidän joukkueessa on ollut japanilaisia ja wow. Niin, joo, ja hyvä, tosi hyvä KK-mies vielä hyvä jätkä ja näin. Ja sitten oli mikäs tää nyt oli tää, Kolumbiasta oli jätkiä, siitä muutama haavoittui sitten ja muutama lähti sitten sen jälkeen kotiin. Ja siellä oli itse asiassa aika paljon tuolta Etelä-Amerikasta, niin oli porukkaa, mutta sitten kun tuli noin vähän viileämmät kelit, niin sitten sieltä valtaosa lähti sitten pois, mikä on ihan ymmärrettävää. Se on kyllä, vaikka ei ollut vielä lumet maassa ja vielä pakkasen puolella, niin siellä kun mennään valtaosa siirtymistä, mennään ihan niin kuin tuommoisen neliveto-pikapin lavoilla ja muuta, niin pitkiä tai välillä pitkiäkin siirtymiä ja nukutaan siellä skutsissa ja välttämättä ei kaikilla ole ihan itselläkään ollut ihan parhaat kamat vielä niihin olosuhteisiin silloin, niin kyllä siinä niin kuin, epämukavaa aina silloin tälle. Vähän se on mudanryömiä ja märkänä ja ryvettyy, niin tietysti se kulttuurisokki on niille sitten vielä niinku kertaa 10, kuin mitä se on meille. Että en mä silleen ota niitä mitään pois. Siellä oli ihan hyviä sotilaita ja hyviä ukkoja. Tietysti niiden toi englanti nyt oli valtaosalla vähän todella puutteellinen, mutta niillä oli yleensä sitten joku siinä niiden ryhmässä, joka puhuu sitten riittävän hyvää englantia, että pystyy niinku kommunikoida. Mitä ihminen, joka tulee esim. Kolumbiasta tai Japanista, niin mitä he teki siellä sodassa? Mikä oli heidän motiivi olla mukana auttamassa? No puhuitteko te tämmöisistä asioista ylipäätään? Ei siellä kauheasti. Kyllä se sitten näkee tavallaan, sitten kun on jonkun aikaa tehnyt töitä, niin onko se siellä niinku, jos se on valtaosa siellä kumminkin, että kun tulee joku tommonen tavallaan meidän hommien päälle vaikka joku erikoisoperaatiotehtävä muu, niin jos kysytään vapaaehtoisia, niin kyllä siellä niin kuin valtaosa sitten on valmiin lähteä niille, vaikka se ei olisikaan ihan meidän hommia tai muuta. Sitten jotkut tekee siellä vaan sen, mitä on tavallaan ihan pakko tehdä. Kyllä, koska musta tuntuu, että monella, joka katsoo tätä sotaa vierestä ja ei elä tuommoisen keskellä, niin haluaa ajatella, että jokaisella vapaaehtoissotilaalla on puhdas, tai niiden ainoa motiivi on puhdas pyyteetön, täysin tämmöinen niin kuin uljas velvollisuuden tunne. Että mä nyt uhraan itsestäni, mä uhraan elämäni mahdollisesti menemällä tonne auttamaan täysin pyyteettömästi, kun taas ihan varmasti moni on siellä sen takia ihan hyvästä syystä, että hei, täällä mä pärjään, mä oon sellainen hyvä tässä. Mä saatan jopa ehkä vähän tykätä tästä. Kyllä. Ja siinä ei ole mitään, jos sä oot sotatilanteessa ja sulla on tyyppejä, jotka ei koskaan ollut sodassa, ja niistä sanotaan 0,01% tai 1% vaikka tajuaa, että hei, mä oon aika hyvä tässä, että tässä on itse asiassa vähän jopa jännää, mä saan tästä jotain tästä taistelusta, niin et sä nyt niille anna fooduja, vaan saat niille enemmän tehtäviä. Joo, näille ihmisille on tämmöisessä tapauksessa tehtävä. Kyllä. Ja tarkoitus. Se on just ja se on ihan hyvä syy. Kyllä. Joo, ja se on, niin kuin mä sanoin, niin en mä osaa tietysti kaikkien niin kuin henkilökohtaisia syitä, mutta varmasti ja sitten vaikka just jostain Kolumbiasta, jos tulee, niin se, niin kuin, vaikkei se on niin kuin meidän rahassa, niin mikä kauhea palkkio, mitä sieltä saa, mutta sitten jos sä mietit, että tuolta tuommoisesta maista kun tulee, niin se on aika iso raha jo, minkä ne tekee siinä ihan niin kuin rahallisestikin. Että oli sitten syyt, niin kuin, mitä että varmasti niin kuin jokainen jollain tasolla edes haluaa tulla auttaa ja muuta, mutta kyllä siinä varmasti on ne dollarit myös, mitkä sen jossain määrin ratkaisee. Joo. Jollain. Kuinka läheisiä sä oot sun kaverinen kanssa? Tai siis mä voin kuvitella, että kukaan ihminen ei elämänsä aikana tule koskaan rakentaa semmosia suhteita, kun sä oot sun omiin taistelutovereihin. Se on tosi vahva sidessä, mutta se on niinku, sitä ei oikein pysty verrata mihinkään. Et mä oon yrittänyt sitä jonkun verran makustella tuossa, että miten sen niinku selittäisi, mutta se on kaksipiippunen siitä, että kun meilläkin tuo niin paljon omia tippunut, niin tavallaan se elämän hinta siellä on aika halpa. Niin se, että tavallaan siellä ollaan tosi tiiviisti ja ollaan näin, mutta sitten siellä vaikka, että sit kun tippuu joku kaveri siinä rivistä, niin tavallaan se tuntuu pahalta, mutta se tuntuu eri lailla pahalta. Et kun kaikki sieltä ymmärtää ja tiedostaa ne riskit ja kaikki on nähnyt sen, mitä siellä tapahtuu ja näin, niin tavallaan se on tosi erilainen
se suru tai se fiilis, mikä siitä tulee, kun joku tippuu rivistä pois. Et se on eli-ikäinen tosi vahva side, mutta se on niinku jotenkin se on tosi vaikea selittää, että millainen se on. Se on tavallaan, ne on ainut ihmiset tällä planeetalla, ketkä niinku ymmärtää täysin sen, että mitä se homma siellä on. Et se on varmaan se mikä sitten tekee. Et näistäkin voi puhua ja yrittää selittää ja kirjoittaa vaikka 6 kirjaa ja mitä vaan, mutta tavallaan se ei sitä niinku fiilistä ainakaan mun verbaalisilla taidolla pysty tavallaan tuoda. Ja sitten kun siellä on paljon, se on niinku hyvässä ja pahassa, että siellä on paljon myös semmoisia, heitetään ronskia läppää ja vedetään tällaisia korneja leffakohtauksia, välillä laitetaan ACDC soimaa, kun ollaan menossa rintamalle ja kaikki hyppii ja pomppii ja vaikka ollaan menossa niinku sillä hetkellä ehkä yhteen maailman pahimmista paikoista. Tuottaa kuolemaan silmiin. Niin, mihin ollaan menossa, mutta tavallaan se, että semmoisia niinku reteet jätkii ja ei niinku liikaa puristaa sitä maillaan siinä kohtaa, että vaikka kaikki tietää ne, että mitä siinä voi senkin vuoron aikana sitten käydä. Mutta sitten kun joku tippuu pois rivestä, niin sitten Ukrainan armeijalla on tapana se, että otetaan pari shottia vodkaa ja sitten sen tehtävän jälkeen ja niiden ukkojen muistolla, ketä siellä on mennyt ja muistellaan hetken aikaa siinä iltasella ja toivotetaan hyvät matkat sinne ja sitten se päätyy ja aamuun sitten taas mennään. Niin se niinku käytännössä, se kuulostaa kylmältä ja on se tavallaan kylmääkin, mutta se jokainen niistä, ketä sinne on multiin mennyt sit, niin ymmärtää se ja niin se niinku on mennyt niidenkin kohdalle. Se ehkä jopa enemmän liikuttaa täällä nyt koululomilla ja siellä on tippunut sit kavereita siellä, nyt kun on ollut itse tää poissa sieltä, niin enemmän se jopa niinku hetkä ottaa nyt jopa täällä se. Voi jeesaamassa. Niin, että se on ehkä enemmän niinku täällä se enemmän hetkä ottaa täällä, enemmän aikaa miettiä ja tuntea kuin siellä, että varmaan monen asian summa. Mutta. Ootko nähnyt dokkarin Restrepo? En varmaan. Mä suosittelen sulle Restrepo ja Korengal, 2 tämmöistä dokkaria. Musta Restrepo kertoo tämmöisestä, joku tämmöinen niinku USA-armeijan tukikohta Afganistanissa. Ja tämmöisessä niinku Afganistanilla, sen paikan nimi oli Korengal Valley ja Korengal laakso, joka oli tosi vaarallinen paikka. No itse asiassa mä tiedän ton mesta mä oon kuullut siitä. Joo. Mutta se dokkari, muista on Netflixissä, niin se kuvastaa just tätä, mitä sä kerroit, mitä sä kuvasit, että kuinka niin kuin samalla traumatisoivaa ja semmoista niin kuin, maanpäällistä helvettiä se on, mutta sitten lopulta se on, missään sä et tunne samanlaista yhteyttä toisiin ihmisiin tai sä et tunne ittees yhtä hyödylliseksi tai yhtä tärkeäksi sekä itsellesi, mutta myös muille ihmisille. Ja jos yksi pahimmista asioista, mitä ihminen voi tuntea, on hyödyttömyys, niin varmaan se toinen ääripää on sitten se äärimmäinen tärkeyden tunne, mitä te tunnette toisistanne. Se on jo aika hyvin lyöty purkkia, tai aika pitkälti noin. Sitten siellä on semmoisia jotain poikkeustapauksia, oli vaikka niin kuin noista kavereiden lähdöistä, niin oli tällainen yksi jenkkisotilas, kun me oltiin silloin ei niin kuin menty eteenpäin, vaan me jäätiin jumiin sellaiseen peltojen välissä olevalle metsäkaistaleelle, missä oltiin tosi lähellä vihollisen linjaa ja siinä oli niin kuin kylä siinä pellon toisen puolella, niin oli kylä, mikä oli meidän tehtävä vallata se kylä takaisin ja me ei päästy sinne asti, kun menit nuo kelit niin huonoksi, että ei päästy enää noilla autoilla liikkuu eteen eikä taaksepäin riittävä, tai ei ollenkaan, että pelkille panssari tai noilla tela-ajoneuvoilla pääsi niinku liikkumaan, niin ei saatu riittävästi miesvoimaa ja kalustoa sinne, että oltaisiin päästy. Sitten me jouduttiin jäädä siihen pitää linjaa ja se tuli aika perkeleinen metikkö siitä metsäkaistalle, että mikä siinä oli, että siinä otettiin aina 24 tunnin vuoroissa, niin otettiin siinä paskaa niskaa ja drone-granaattia ja
clusterbombia ja kaikkea. Siis vierailla Niin ja päälle. Se on, me oltiin niin lähellä siinä ja siinä on nykyään kun nuo dronet kertoo sen sijainnin siellä kun me liikutaan, niin ne tietää koko ajan, missä meidän kärki menee. Mutta mitä tarkoittaa päälle? Siis räjähteleekö ne teidän päällä? Tai? Joo, jos siinä on jotain kasvustoa siinä päällä, niin noi clusterbombit ja muut, niin ne on kaikista pahimpia. Mutta oli tommonen niinku 24-tuntinen, mikä oltu ja oli kovin 24-tuntinen, mitä mä oon ollut niinku tommosessa niinku epäsuoran tule saattelemana. Ja selvittiin siitä ihmeen kaupalla, niin selvittiin kaikki ilman yhtään armuja. Sitten me päästiin pois sieltä ja mentiin tuonne turvatalolle ja sitten oli tämä meidän yksi jenkkisotilas oli jäänyt, että oli ottanut muutamat naukut silloin, kun ei olisi saanut ottaa, että ei nyt mitään juoputellut, mutta oli ottanut muutamat naukut silloin, kun ei ole saanut ottaa ja ne joutui vetämään sitten yhden puolalaisen sotilaan kanssa pitkää tikkua, että kun se meidän seuraava ryhmä, joka siinä oli lähdössä, niin puuttui yksi olttu siitä niiden ryhmästä, että kumpi niitä joutuu lähteä niin santsaa sen meidän oman shiftin päälle. Ja sitten ne veti siinä pitkää tikkua ja se jenkki hävisi sen pitkän tikun ja se sanoi, että sillä on nyt eka kertaa sellainen fiilis, että se ei niinku halua lähteä sinne. Että se oli yhdessä tuommoisesta tykistökeskityksestä selvinnyt, missä oli menettänyt 2 hyvää kaveria ja se sai itse sirpaleen jalkaa ja käteen siinä se oli ollut 4 kuukautta siellä sotilassairaalassa ja just palannut se joku reilu kuukausi aikaisemmin niin sinne meidän kanssa hommiin ja näin. Ja se sanoi, että sillä on nyt niinku paskakutina tosta, että se ei haluaisi niinku mennä sinne. Ja sitten mä sanoin, että ei sun ole pakko mennä. Kun se oli puhunut, että se haluaisi lähteä siitä, että se on kerännyt siinä rahaa samalla ja muuta, että lähtee opiskelemaan sitten johonkin Eurooppaan ja siitä niinku sodan jälkeen tai jossain vaiheessa sit katoo. Ja sitten sanoi, että se miettii yö yli ja että katsoo vielä yö yli ja katsoo sitten mikä homma. Ja sitten aamulla se sanoi vielä, että vieläkin on semmoinen fiilis, että ei pitäisi niinku lähteä tälle tehtävälle. Ja lähti sitten kumminkin 2 tuntia myöhemmin tuli ilmoitus, että oli saanut granaatin sirpaleen päähän siinä samassa poterossa, missä me oltiin silloin samassa. Niin se oli semmoinen, niinku, ja se oli vitu hyvä jätkä toi Skyler, joka siinä meni, niin se oli semmoinen, että se niinku selkeästi vähän enemmän kaikkien niinku niskavilloin nosti pystyy se tapahtuma se, että siellä on tollaisia vähän niinku enemmän koskettavia tarinoita osa niinku tää tapahtumista, mutta se niinku vaatii tavallaan jonkun tollaisen erityisen pohjustuksen siihen se homma. Nuori tai 23-vuotias tässä olla Skyleria. No ja selvinnyt jo kerran niinku tosta niin tommosesta vastaavasta tilanteesta. Se oli se yksi tollainen, mikä vähän nousee sieltä niinku ylitse muiden. Mutta. Rauha hänen muistolleen. Se on. Kiitos paljon. Joo. Otan osaa. Se on jännä, että miten jotkut tollaiset tietyt tapaukset, niin hetkauttaa vähän, vaikka kaikki on yhtä tärkeät siellä ja näin, niin tietysti osan kanssa olet tehnyt enemmän yhteistyötä ja osa on sun ryhmässä ja osan kanssa olet nukkunut siellä kainalokkaan jossain metsä- tai poterossa tai muuta, niin vaikka kaikki on yhtä tärkeitä muita, niin eikä se välttämättä ole aina se, että kuka on ollut sua lähimpänä siinä tai muuta, mutta sitten siellä on tommosia välejä, mitkä vähän hetkauttaa enemmän, mutta yleensä niissä on joku tommonen niinku poikkeuksellinen tarina sit takana. Joo, mä ymmärrän. Niin, kun sä oot tuolla, niin pelkäät sä enemmän sitä, että sulle käy jotain tai että sun kavereille käy jotain? No, kyllä sitä niinku, varmaan ensikädessä, niin totta kai se oma perse on sillä tärkeä, että tavallaan silloin sä pystyt auttaa, jatkaa sitä auttamista, että jos jollekin käy jotain ja muuta, että jossain määrin. Mutta se on semmoinen, että mulla ei oikeastaan, niinku, jos ei nyt lapsuutta lasketa, niin mulla ei ikinä ollut semmoista niinku konkreettista kuolemanpelkoa, että jotenkin mä en niinku, se ei jotenkin ikinä niinku iskenyt muuhun silloin mä en vaan niinku jotenkin osaa pelätä sitä kuolemaa silleen sinällään. Et enemmän se, että sit kun on itse menettänyt tuossa läheisiä elämän varrelle ja muuta, niin mä tiedän sen, että miltä se tuntuu menettää läheisiä sit omille läheisille, niin sen takia niinku, yrittää
kaikki kynsi ja hampaa totta kai selviä elossa jokaiselta tehtävältä ja yrittää jättää ne ylimääräiset päättömyydet sielläkin tekemättä että lähinnä niin kuin muiden takia. Muiden takia, mutta se on niin kuin, joo, näin mä sen niin kuin itse koen. Että siellä on, ja varmaan valtaosa ainakin, kenen kanssa mä oon siellä taistellut, niin ainakin niiden teot puhuu sen puolesta, että kokee niin kuin samalla lailla. Tuntee samalla lailla. Ei siellä varmaan muuten pystyisi noissa hommissa kauhean pitkään olemaan. Että kyllä siellä niinku, valtaosa on, niinku, on todistanut teolla, että on niinku, todella niinku, epäitsekkäät, valmiit ottaa riskejä niinku sit se taistelukaverin puolesta ja muuta. Niin kyllä se sitten auttaa jaksaa siellä eteenpäin. Että sen verran siellä kumminkin menettää niitä kavereita, että kyllä se joka jätkä niinku sit ymmärtää varsin hyvin ne riskit, niin kaikki sitten tekee se parhaansa, että ei tarvitsisi niinku yhtään ylimääräisiä sit ukkoja laittaa multiin sitten jälkeenpäin. Joo. Mun tulee mieleen se video, mistä sä puhuit. Ja mä voin sanoa tässä vaiheessa sen, että se on, mikä se oli, Finnish Jaeger. Jos etsii Finnish Jaeger BMP2, niin se varmaan löytyy YouTubesta. Joo. Kyseessä on siis, tämän niinku videon 2 päähenkilöä on 2 suomalaista. Tunsit sä heidät? Joo. Niin ja sitten siinä on vielä 3. merikki, joka siinä, joo, totta. joka siinä pyörähtää kanssa. Kyllä. Periaatteessa, jos nyt kiteytän sen videon, niin siinä on tämä kameramies ja sitten hänen ystävä, jota ammutaan 7,62 milliselle jalkaan, eikö vaan? Joo. Ja varmaan tämän tyypin ensimmäinen kerta, kun hän on ammuttu. Eli siis hän on nyt niin kuin elää sitä, että hän on nyt ammuttu keskellä rintamaa. Ja huutaa lääkintämiehen paikalle. Kuvaaja on tulitaistelussa oman tarkkuuskiväärinsä kanssa ja yrittää siinä keksiä mitä tehdä. Ei halua kuitenkaan varmaan nostaa niin seisalta ja juosta sinne, missä tämä kaveri on, koska luot ei siitä kuulee, mitä niitä luot ei viuhuu ohi jatkuvasti. Mutta kuitenkin he pääsee sitten tämmöiseen niin siinä on muutama rakennus seinien suojaan, pääsee vähän katsomaan, että mikä tilanne, laittaa kiristyssiteen tai tekee ensihoidon mun mielestä siinä ihan niin kuin rintamallakin tai siinä taistelutantereella. Ja sitten he alkaa venaa, tai heidän pitää jotenkin päästä näiden rakennusten toiselle puolelle, että he pääsisivät tai että saisi evakuoinnin pois sieltä. Ja te voitte katsoa sen videon niin, mutta nämä on niin kuin suunnilleen, miten ne tapahtumat siinä etenee. Mutta mun mielestä se mielenkiintoinen on se, että miten nämä 2 tyyppiä reagoi, koska tämä kuvaaja on niin kuin hämmästyttävän rauhallinen tässä tilanteessa. Siis jotenkin ihan käsittämättömän kylmän viileä ja totta kai välillä tulee niin kuin, näkee, että niin kuin tunteet kuohuu, mutta niin kuin totta kai. Se on ihan normaali. Totta kai ihan normaali ja siis niin kuin yllättävän vähän. Siis niin kuin oikeasti ei puhutaan semmoisesta, että tyyppi vähän korottaa ääntään ja huomaa, että okei, pitää pysyä vähän rauhallisena. Ja tämä itse asiassa mua mietityttää, että jos sä oot kuitenkin tilanteessa, joka on rankin kokemus, mitä ihminen voi ehkä elämässään kokea, ainakin moni varmaan sanoisi näin, sota. Ja sit kun sulla on tämmönen, sit kun sua ystävää ammutaan ja se varmaan kuoleman pelkoa tuijottaa kuolemaa silmiin ja joutuu miettimään siinä, että mitä nyt tapahtuu, niin tämän kameramiehen rooli siinä samalla on olla jämpti, kylmän viileä, rauhallinen, järjestelmällinen, päästä paikasta A paikkaan B, jotta tämä kaveri selviäisi, mutta sitten samalla ehkä varmaan kuitenkin pitää huolta siitä, että tämä kaveri pysyy rauhassa ja jotenkin pitää huolta siitä, että tämä on mahdollisimman vähän traumaattinen kokemus tälle friendille kuin vaan voi olla, koska siinä on kuitenkin ihmisen loppuelämä kyseessä. Hän joutuu elämään tämän muiston kanssa, niin mä uskon, että mä en nyt ole mikään psykologi, mutta mä voin kuvitella, että tämmöisen niin kuin
hetken, nämä ekat sekunnit, ekat minuutit, ekat tunnit määrittää aika paljon siitä, että miten tämä muisto jää päähän. Niin tuntuu ihan mahdottomalta roolilta ihmiselle vaan omaksua. Olla samaan aikaan kylmänviileä taistelija ja järjestelmällinen niin kuin johtaja, mutta sitten samalla olla jotenkin empaattinen kaverille. Onko tämä... Miten sä tulkitsit sen videon, mitä siinä tapahtuu? Onko mä ihan täysin haakateella? Kyllä se aika pitkälti näin on, ja kyllä se niinku, että toi oli, mä tunnen noi kaikki videojätkät ja itse asiassa näin tämän haavoittuneen niin muutama viikko sitten, niin näin Hän on ihan fine nyt. Joo, tai vielä painelee ja kepeillä, mutta pitäisi tulla ihan niinku juoksukuntoon jossain vaiheessa vielä sen koive, että ihan. Ja pakko sanoa siitäkin tyypistä, jos nyt sattuu kuuntelemaan tämän, niin sekin tyyppi pysyy, vaikka totta kai siinä on varmaan tietty paniikki, mutta niin kuin oli paljon rauhallisempi ja varmaan tarmokkaampi kuin mä olisin saattanut olla tuossa tilanteessa, en tiedä, mutta niin kuin, sekin hoisi homman tosi hyvin. Se oli, hois. Ja ei siinä ollut siis se, mitä mä näin sen videon, niin noita tulee siellä joko itse tekee tai sitten joku toinen tekee ja osallistuu siihen sitten, jos tarvii, niin, tai jos osuu omalle akselille niin sanotusti, niin hyvin hoisi ja pysy viileänä ja näin, että ei siinä mitään. Mutta se oli ihan niin kuin hyvä esimerkkitapaus tuollaisesta, kun joku haavoittuu, niin hyvä esimerkkitapaus ja ihan hyvin mun mielestä hoisi jätkät tilanteen. Ja toi oli vielä se, joka joka siinä haavoittui, niin se oli tuossa muutama tunti ennen sitä haavoittumista, niin me oltiin siellä, oltiin menossa siihen linjaan tai siihen risteykseen päin, missä se haavoittui sitten. Ja toi tuli multa kysyä, että voimme kysyä meidän joukkueenjohtajalta, että saako se ampua sillä 50-kärillä, niin tuon kirkon tuon kupoli rikki, että se epäilee, että siellä on vihollisen spotteri siellä ja ei saatu lupaa ampua sitä, kun tuli niin paljon sitä Murkulan niin tosi hyvällä tarkkuudella niskaa, niin epäilee, että se on niin ainut paikka, missä ne pystyy nyt näkemään, kun siinä ei oltu nähty droneja koko sinä päivänä, niin ei saatu lupaa ampua sitä. Ja sitten siinä meni muutama tunti sitten jälkeenpäin, niin ajauduttiin siihen tulitaisteluun ja sitten oli päivän päätteeksi, sit vasta kuulin, että oli saanut ton luodin jalkaa siinä. Ja siinä oli muutenkin aika huono tsäkä just, että se niiden auto valoi ja meni kaikki kamat siinä samalla. Huomasiko se heti, kun sitä ammuttiin, tai onko se jotain, mitä sä huomaat jälkikäteen vasta sit, kun adrenaliini laskee, tai huomasiko se heti, että nyt tuli jotain? Kyllä se aika heti se huomasi, että kyllä sen noteeraa. Joo. Toi saattaa olla tosi tyhmä kysymys. Joo, mutta että ihmiset reagoi eri lailla. Että oli yksi, minkä käytiin yhden britin kanssa evakuoimassa, yksi kanadalainen, ketä ammuttiin toiseen reiteen ja toiseen polveen, niin käytiin hakee se tienposkesta pois yhden britin kanssa. Se oli sitten taas, että se oli niinku, että se ei oikeastaan, että se oli sillain shokissa, että se ei niinku päästänyt ääntäkään. Että se oli ei puhunut mitään eikä mitään. Ja sitten oli myös, että minkä takia se oli siinä, että mä tiedän, että sille lyötiin aika vahvat myrkyt sitten, tämä Merikki löi sille aika stydit, mistä kertoo jälkikäteen just, että oli koko ajan pyytänyt lisää, sanoi, että ei ole enää mitään antaa. Sä vedit kaiken. Siitä ei tietysti siinä alussa, mutta siinä kun oli päässyt sen tien yli ryömiin ja turvaan, niin siitä eteenpäin niin oli myös aika kovat dopit päällä. Joo. Päällä siinä kohtaa, niin on varmasti niin kuin senkin takia, niin se tekee vähän mielitepposia, että varmaan senkin takia, niin se niin kuin auttaa siihen kipuun, mutta se voi jopa pahentaa sitä paniikkiä tai sitä, kun sä et ihan hallitse omia aivoja siinä kohtaa ja ajatuksia. Minkälainen on arki sotilaana, tämmöinen vapaaehtoissotilaana? Mä voin kuvitella, että me ollaan nyt keskitytty aika paljon viime ehkä puolituntina näihin niin kuin taisteluihin totta kai, koska se on sitä sodan syvintä olemusta ehkä, mutta musta tuntuu, että ainakin mun käsitys on, että sodan syvin olemus on myös jäätävän pitkäveteinen odottaminen, jatkuva odottaminen. Onko sitä paljon siellä? Se vähän riippuu, että just meillä oli se eka 3,5 viikon tehtävä, niin se oli niin kuin, että me mentiin aamusta iltaan 12 tuntia niin pitkään kuin valo riitti, niin
eteenpäin potkittiin niitä ovia ja grindattiin niin, että se oli tosi intensiivistä fyysisesti ja henkisesti tosi niin kuin raskasta rallia, että kun ei kerkisi syödä ja muuta. Et siinä mulla tippui melkein 15 kiloa paino se eka 3,5 vuoden, eka 3,5 viikon aikana. Onko se nyt tullut takaisin? Oho, nyt täytyy tankkailla, että talvimasu, niin siellä lähti ihan niin kuin, tietysti kun ei pöperöä saa sissimuoni ja no silloin oli vielä sentään hyvä, että oli vielä noita viinirypäleitä muita siellä omakotitalojen minifarmien pihalla omenaa ja muuta, niin siinä pystyy lennosta ottaa sitten, että saa niistä vähän energiaa, mutta aika vähän ravinnolla kumminkin loppuviimään sitten menee, mutta se on niinku pitkävetäisesti kaukana, mutta sitten vaikka toi linjanpito, niin se on sitten, että ei se niinku tavallaan se 24 tuntia yleensä pyritään olemaan siellä linjassa, niin ei se nyt varsinaisesti kauhean tylsää ole, että kyllä koko ajan niinku jotain vaikka ei nyt olla tulikosketusta koko aikaa, mutta tulee taivaalta tai sitten joku tommonen vihollisen tommonen tiedustelupartio vähän kuikkaa tai muuta, niin kyllä niinku sen verran saa hereillä olla se 24 tuntia valppaana, että ei siinä niinku pitkä, mutta sitten kun lähdetään siitä, niin yleensä ollaan pari päivää sitten Safe Housella on siinä sitten aikaa lataa akkuja, niin siellä on se on sitä kalustohuoltoa mutta sekin on, että kaikki hoitaa se oman kaluston ja sitä ei niin kukaan tarkkaile, että se on jokaisen oma henkivakuutus, niin se kummasti jaksaa ihan hyvin joka tehtävän jälkeen, niin ainakin se piipu vähintään niin chilbasta. Mitä sä ajattelet Venäjästä? No ei mulla ole mitään niinku itsessään niinku Venäjää vastaan eikä isossa kuvassa venäläisiä vastaan, mutta kyllä kaikki ne ketä niinku allekirjoittaa mitään, mitä se Putin siellä niinku lausuu ja ajattelee ja edustaa, niin niitä vastaan on kyllä. Että olen sitten meidän Suomessa tai missä päin vaan maailmaan, niin ei ole kyllä niinku paljon sympatiaa niitä kohtaan. Mutta kyllä mä tiedän, että mullakin on venäläisiä kavereita Suomessa, ketkä on sitten niinku ymmärtää yskää ja näin, että ei niinku isossa kuvassa, niin yritän olla yleistämättä. Miten ihmiset suhtautu siellä? Tai siis syy, miksi mä kysyn on, että kun mä kysyin aiemmin, että vihasitteko te niitä, niin siinä oli vähän se taustalla, että miten tuommoisessa tilanteessa voi olla vihaamatta, tai miten sä pidät itsesi jollain tavalla, pystytkö sä millään tavalla erottelemaan sitä, että tämä nyt on vaan sitä duunia, mitä pitää tehdä, vai kuuluuko siihen sodankäyntiin se, että jossain vaiheessa sun pitää vaan antaa mennä ja luovuttaa sen vihan edessä, I guess. No ei se nyt semmoista jatkuvaa vihaa ole, mutta totta kai siellä tulee niinku inhimillisistä syistä, niin just, että kun menettää kavereet ja ne tekee kaiken maailman paskajekkuu meille, ja sitten ennen kaikkea näille paikallisille, että kun siellä monilla tehtävillä, niin me jouduttiin evakuoimaan monesti niin kuin enemmän näitä paikallisia haavoittuneita mummoja sieltä, se tykistö tulee alta pois sitten tehtävien jälkeen päivien päätteeksi, kun ne rätkii menee päivät pitkät, niin kyllä se niin kuin vähemmästäkin rupeaa jonkunnäköinen, mä tiedän, viha on aika vahva sana, mutta kyllä se semmoinen niin kuin jonkunnäköinen kostokierre tai kostohalu tulee sitten ajan mittaan. Mutta kyllä se aika pitkälti on niin kuin siinä vaan sen aktiivisen tehtäväajan ja sitten kun tulee pois, niin Safe Houselle, niin sitten taas mietitään muita asioita. Kuinka läheisessä yhteydessä teidän, mitäkään nyt kysyisin tänne? Tavallaan mitä mua kiinnostaa tietää on, että te varmaan niin kuin olitte tietoinen aika paljon tästä Venäjän propagandasta ja se varmaan kohdistuu. Mä en tiedä kuinka paljon siitä kohdistui teihin tai kuinka paljon te olitte edes perillä siitä, että mitä siellä sanotaan tai minkälaista se propaganda heidän puoleltaan on. Mutta oliko sulla missään vaiheessa semmoista, niin kuin, me voidaan myös puhua siitä, mutta mua kiinnostaa myös se, että niin kuin, oliko missään vaiheessa semmoista niin kuin Ukrainan puolelta, että tää vähän epäilyttää mua, tai tässä on ehkä jotain nyt vähän bullshit. Oliko mitään tommoista? Ei me kauheasti niitä kauheasti
kuinka iso osa se tämän koko homman politiikka oli siinä itse sodankäynnissä? Ehkä se, mitä mä haluaisin kysyä. Se on vähän hankala just, kun ei puhu Venäjää eikä Ukrainaa, niin se jää niin kuin aika vähälle se paikallisten, kun siellä kumminkin aika harva ukrainalainen puhuu englantia, niin se jää aika vähälle se niiden kanssa kommunikointi. Sitten meillä on tuolla just ympäri maailmaa porukkaa, ketkä lukee sitten niin länsimedioiden uutiset ja näin, niin en mä oikein osaa tuohon niin kauhean syvällisesti vastata. Joo, se oli vähän huono kysymys kanssa. Ei ole olemassa huonoja kysymyksiä, olemassa vaan huono vastaus. Kiitos. Entäs sitten tämmöiselle ihmiselle, joka ei ole ollut Ukrainassa, tai siis ollut kerran Kiovan lentokentällä joskus 2000 joskus, mutta niin kuin tiedät, mitä mä meinaan, Joo. en ollut Ukrainassa sotimassa, niin kuinka todenmukainen kuva, kuinka paljon se, mitä mediassa täällä annetaan ymmärtää siitä, miten sota etenee tai minkälaista se sodan todellisuus on, niin vastaako se sun mielestä millään tavalla sitä sun koettua todellisuutta siellä? Tai onko sä havainnut mitään nyt Suomessa oltuas, että jostain asiasta liittyen sotaan puhutaan jollain tavalla, joka sun mielestä ei ole ehkä ihan niin, mitä sä itse koit sen siellä paikan päällä? No on siinä jotain tuollaisia, lähinnä se, että kun niitä haukutaan niitä venäläisjoukkoja, että ei siellä kaikki tietysti ole mitään niin kuin spesnasseja, mutta kyllä, ja sitten niiden kalustoa ja muuta, niin kyllä se, mitä tuolla on nyt jätkien kanssa huomattu ja naurettu, että just, että vaikka siellä on jotain tyyliä eka maailmansodan aikaisia konekiväärejä, niin ihan samalla ne viuhuu ihmisen läpi kuin uudempikin malli, että kun Venäjällä on ollut vanha kalustoa käytössä ja muuta, niin kyllä ne toimii ne aseet ihan yhtä hyvin ja yhtä tehokkaat, ne on edelleen tänä päivänäkin se kalusto siellä. Et tuntuu, että tavallaan sen, mitä ihmiset on täällä mediasta lukenut ja muuta, niin luulee, että välillä, että niillä olisi joku hernepyssyt siellä sit vastassa kun mennään siellä, niin ei se nyt kumminkaan ihan niinkään ole. Niin, jep. Tai että olisi ruosteisia ja räjähtelisi ilmassa sinne sun tänne. Ehkä. Niin ja varmaan voi olla, että osa niistä onkin, mutta kumminkin isossa kuvassa. Jos on niitä satoja tuhansia. Niin. Ja isossa kuvassa niin kumminkin se on harva, mikä tekee niin, että valtaosa tavallaan ajaa asiansa siinä, missä sitten modernimpikin kalusto tai parempi ja näin. Niin ehkä se on se, mikä on joskus vähän särähtänyt korvaa, kun kuunnellut juttuja. Mutta en mä nyt sillä muuta kauheasti. Et nyt on tietysti se, että ei siellä niinku mikään tule ilmaiseksi, että jokainen, siellä kun se ei ollut meidän rintamalla, se oli siellä toisen rintamalla, kun ne veti sen 100 kilsaa melkein muutamalla päivässä pääsi etenee hyvällä harhautuksella, niin sekin oli, että vähän niinku kuulosti siltä, että se olisi niinku tullut täysin ilmaiseksi se homma, mutta totta kai se kaikki niinku maksaa, mitä päästään eteenpäin, niin mikä ei tule ilmaiseksi missään kohti. Että se on ehkä se, että vaikka luistaisikin hyvin, niin silti se hyökkääminen ottaa aina enemmän veroa kuin se puolustaminen, vaikka kumpikaan nyt ei ole niin kuin herkkuu. Mutta. Kyllä. Joo, vaikka se oli kaikille yllätys ja kaikille ehkä selvää nyt, että Venäjän armeija on korruptoituneempi ja kyvyttömämpi kuin moni luuli, niin se on kuitenkin maailman toiseksi isoin armeija. Ja ei pidä niinku olettaa, että kuten sanoit, mikään on ilmasta tai että se olisi joku cakewalk. Joo. Eikä se nyt kumminkin just se, että ei se, just jos puolustetaan, niin se on kumminkin monella tapaa niin paljon helpompaa, että välttämättä sen ei tarvitse olla mikään pesnatsitasoinen jätkä siellä sen KK, joka on hyvässä paikassa, kun siellä menee ryhmällinen joukkueellinen jätki jokin väijytyksiä, niin ei siinä tarvitse olla mikään erikoinen jätkä, että sä osaat laittaa liipasimme pohjaa ja rätki sinne päin, niin ei sun tarvitse olla mikään Amerikan sniperi siihen hommassa. Et tietysti jossain hommassa niin sitten se taito ja kokemus niin nousee sitten arvomattomaan, mutta siellä
tosi paljon semmoisia tilanteita, mitkä ei ole niin kuin omissa käsissä, yksittäisen taistelijan käsissä. Että vaikka nyt se epäsuora tuli, niin sitä tulee niin paljon ja sun pitää keskittyä muihinkin asioihin kuin vaan siihen. Niin se on vähän herra haltuun moni juttu siellä. Ne on ehkä ne, mitkä asiat siellä tavallaan alkuun eniten kuumotti, niin oli just se, että kun se tuntuu, että siellä niin moni naru niin ei ole omissa käsissä. Mutta sitten se vaan, joko sä niinku sit hyväksyt sen ja pystyt sitten elämään sen kanssa, toimii sen kanssa siellä, tai sitten sä et hyväksy sitä ja sitten sä lähdet imaan tai eri hommiin. Onko sulla ollut mitään läheltä piti tilannetta sun omasta elämästä? Varmaan siis koko ajan. No ei nyt koko aikaa, mutta on niitä. No se oli just vaikka ne venäläiset siinä oven takana siinä olisi voinut napsahtaa. Ja sitten on noita epäsuora tulen läheltä piti mitään. Onko sulla osunut ikinä mitään mihinkään? Ei ole osunut kyllä. Et se oli, noit just välillä on noita, että kun on tullut sitä murkulaa niskaan, niin sitten kun on aamulla herätty, niin sitten katsottu noi tarpit läpi, niin on niinku täynnä noita sirpale jälkeen jätetty tarpit sit sinne, kun ei nyt enää mitään. Et sen verran niinku läheltä piti mennyt ne sirpaleet, mutta ne on semmosia, ei nyt päivittäin ole, mutta kyllä siellä paljon semmoisia tilanteita on, mistä on nähnyt, että on jengi monesti saanut osuman tai saanut surmansa, mistä on sitten itse selvinnyt sit jostain syystä. Okei. Sä oot nyt ollut Suomessa Muutaman kuukauden. Joo. Miltä tuntuu kävellä Helsingin katuja sen jälkeen, kun sä oot ollut eturintamassa Ukrainassa? Kyllä se hyvältä tuntuu. Että kyllä täällä asiat on aika hyvin. Tuntuuko nämä kadut samanlaisilta enää? No kyllä ne nyt aika samalta tuntuu. Kyllä oli se pari viikkoa tuntui, että olisi ollut vähän niin kuin olisi ollut hidastetus leffassa. Että tuntui, että kaikki toiminta niin kuin kaupan kanssa lähtien, niin tuntui, että olisi vedetty NRissä niin toi muutama pykälä vauhtia pois siitä. Että sen verran se niin kuin sanoit, että siellä on sitä odottelua kyllä, mutta sitten kun alkaa tapahtua, niin sitten mennään niin kuin high tempo koko aika. Että tukka putkelle kaikki mahdollisimman nopeasti. Lastataan autot ja ajetaan pois tai väistetään tai juostaan, liikutaan, ammutaan, mitä vaan. Niin kaikki tehdään niin kuin mahdollisimman high speed niin sanotusti. Niin sitten tämä se jotenkin tuntui alkuun, että täällä on joku painanut hidastuksen päälle. Mutta se meni kyllä sitten muutamassa viikossa ihan ohi jo. Ja muutenkin aina. Okay. Se meni ohi jo. Ja sitten kun muutenkin, että täytyy aina sit myös yrittää peilaa noissa, että jos tuntuu, että on jotain jälkioireita, niin sit yrittää peilaa niitä siihen, että mitä oli sitten ennen sotaa. Niin kuin, että mä oon aina ollut aika high speed Odenkaan muutenkin, että tuntunut, että muiden rytmi hitaalta ja muuta. Että sitten kun sitä vähän yrittää peilaa siihen, niin sitten se ei välttämättä aina kaikki ei johdukaan vaan ja ainoastaan siitä. Ehkä niin. Se voi korostaa jotain tiettyjä asioita joissain kohti, mutta ei muuten huomannut mitään isompia. Joo. Tuntuuko sinusta välillä siltä, että jos kävelet jossain, sanotaan vaikka tuossa Fredaa, niin joku kävelee sinua vastaan, mietit sä, että sulla ei ole mitään hajua, mitä tässä maailmassa tapahtuu? Ei mulla oikeastaan ole tullut tollasia. Ei oikeastaan. Hyvä esimerkki oli kans tuolla, kun oltiin tuolla paikan päällä, niin sitten jollain just legionalaisilla, niin jotkut sanoi sitä, että niitä ärsyttää, tai tälleen kivasti sanottuna, niin ärsyttää se, että kun siellä on, jos niin päästään tuonne käymään sitten muutama päivä sitten vaan Karkovassa, niin sit kun siellä on niinku palvelukelpoisen olosia näköisiä paikallisia jätkiä elää normielämää, sitten me vedetään siellä linjassa niin vituttaa sitten se niinku, mut mä en niinku itse näe sitä noin, että mä itse koen sen niin, että jokainen, joka meistä on sinne mennyt vapaaehtoisena, niin on mennyt sen vapaaehtoisesti. Jokainen meistä on kokenut silloin, kun me ollaan menty sinne, pystytään tuoda joku niinku lisää siihen kakkuun, mikä se oma lisää siihen kakkuun. Ja mistä sä tiedät niistä
äijistä, ketä siellä on, niin voi olla vaikka 6 lapsen faija, se yksinhuoltaja faija, kuka siellä kävelee sit kadulla tai mitä vaan. Ja jos ei ne ole sen tyylisiä ihmisiä, niin kuin mä sanoin, että mä en ole sen tyylinen ihminen, että high-tech ja mennyt tämä kehitys tietyssä mielessä mun elämän ohi, niin ne voi olla sitten, että ne ei ole välttämättä sit niiden ne vahvuudet ei sitten välttämättä olisi niin hyvät sit tuolla hommissa, mitä me tehdään sitten tuolla. Et jokaiselle jotakin ja jokainen on hyvä jossain. Niin, ja sen pitää kumminkin sen yhteiskunnan pyöriä siellä ja rattaiden pyöriä, että sitä pystytään jatkaa sitä meidänkin hommaa. Ja Ukraina on niin iso maa, että 50 miljoonaa ihmistä, niin ei sinne kalusto ei riittäisi, aseet ei riittäisi antaa, vaikka kaikki haluaisi tullakin samaan aikaan, niin ei se niinku ole mahdollista. Niin. Kyllä. Ei se ole mahdollista. Niin sama homma täällä, niin en mä sillä lailla niinku koe mitään, että ei mua kukaan ne tyrkännyt tai pakottanut tai muuta, että sitä saa mitä tilaa niin sanotusti. Ja hyvä, ettei kaikki tiedä kaikkea, mitä siellä on, niinku, ettei tarvitse kaikkien. Ja se toivotaan, ettei Suomessa tarvitse kenenkään ylimääräistä niitä kokea tai näkee. Mä nyt oon pystynyt tähän mennessä ihan hyvin elää ja pärjää näiden asioiden kanssa. Toivotaan, että se jatkuu sitten vielä vuosi eteenpäin tällaisena, niin kellekään en suosittele. Enkä rupea ketään rekryymään mun messiin tai muutenkaan suosittelee kellekään sinne lähtöön. Mm-hmm. Että jos sinne haluaa, niin sit sinne haluaa, mutta niin. Sä et suosittele. Enkä rupea soittelemaan kellekään perään. Tai jos joku on puhunut juuri jossain, että haluaisi lähteä messiin, niin en soita perään. Että jos sit itse näyttää aktiivisuutta ja oikeasti haluaa sit lähteä ja miettinyt se asia läpi ja muuta, niin sit voi ehkä ottaa, mutta en mä sinne ketään rupea niinku kannustaa enkä tsemppaa enkä rohkaise lähteä. Miten sä voit? Sanoit, että sä voit ihan hyvin, mutta onks mitä sä voit? Ihan hyvin. Ei mulla nyt on ihan Sä vaikutat jotenkin niinku tosi jännän kasassa olevalta, ainakin tässä nyt. Mä tiedän, että me ei tunneta toisiamme kauhean hyvin, niin tässä me ei vuodateta muitakaan toisillemme niinku syntejä syviä, mutta niinku kuitenkin, siis jopa tässä sä vaikutat yllättävän kasassa olevalta. Kyllä musta tuntuu, että mä ihan yllättävän kasassa onkin, että kyllä tässä ne hommat ja kauhut, niin kyllä kyllä ne on mielessä ja tulee aina aika ajoin ja päivittää katon uutiset ja on jätkien kanssa ja yhteyksissä soitellaan ja laitellaan viestiä, ettei ne sillä lailla niin ole mihinkään hävinnyt se tässä muutaman kuukauden aikana se, että kukaan on ollut kontakti sinne ja tuohon hommaan, mutta ei se niinku, ei se jotenkin, ei ole päässyt sillä lailla yrää mua jostain syystä, että sillä lailla siinä mielessä onnekas. Tiedän, että jollain ei ole ollut ihan niin ruusunen sitten toi kotiinpaluu sieltä. En mä tiedä ruusunen mutta itselläkään tai kellään, mutta ei ole ollut mitään sen isompia kommerverkkejä sen suhteen. Tiedätkö mitään erityistä, pitääkö sä huolta siitä, että asia pysyy näin? En mä oikeastaan. Asiat, mitä mä nyt tein ennenkin että aika perus niinku hommaa. No yksi oli, mikä tuli niinku väsymys, oli niinku pari viikkoa, mutta se tuli vasta pari viikkoa sen jälkeen, kun oli ollut Suomessa, niin sitten huomasi, että oli jotenkin niinku saatana väsynyt, oli nukku pitkiä yöunia tolle. Et se voi olla, että siinä meni muutama viikko vähän, että pääsi irti siitä jotakin siitä piikistä, mikä siellä sitten on, mutta ei sekin meni sitten muutamassa viikossa. Niin varmaan aika ylivirittynyt monta kuukautta ollut siinä. Joo. Kyllä se varmaan tietyllä tapaa ottaa veronsa. Oletko puhunut kellekään, joka niinku tämmöisten asioiden asiantuntija, joku, joka tietää, että minkälaista on, kun veteraani palaa sodasta kotiin ja miten sitä jälkihoitoa kannattaa tehdä? Vaikka tuntuisi siltä, että kaikki on fine. Mä en siis tiedä. Niin, en ole puhunut, eikä mulla nyt sinällään ole mitään sitä vastaakaan, että puhuisin, mutta en nyt toistaiseksi ole kokenut, että olisi tarvinnut. Ehkä sitten voi olla, että jossain vaiheessa sitten meidän tuli sitten mitään jälkioireita tai ei, niin en tiedä. Ei ole toistaiseksi vielä ainakaan tuntunut, että tarvii mitään sellaista. Ja aika hyvin me ollaan kumminkin tuossa, melkein päivittäin, niin
ollaan ainakin yhden Suomessa oltukaan, niin se on ollut mun kanssa tuolla lumenpurtushommissa ja ollaan niin kuin melkein päivittäin jossain määrin tekemisissä ja kuulumisissa ja noita muitakin jätkiä nähnyt tässä silloin tällöin, niin käyty syömässä ja muuta, niin se on ihan hyvä kumminkin. Ne ymmärtää sit kumminkin sillä lailla tietyllä tapaa niin enemmän, että ei tarvi. Tai siinä voi ehkä enemmän just, että niiden kanssa se ero on vaan siinä, että voidaan vaihtaa ne kuulumiset ilman, että tarvii selittää niin kuin sen, että millaista siellä on ollut ja miltä se tuntuu ja muuta. Että tavallaan, että siinä voidaan vaan sit puhua siitä siviiliasioista, että miten mennyt ja noin. Että se on niin kuin varmaan se ero siinä, että ei tarvi selittää tai uskotella mitään mistään. Että se on varmaan hyvä yrittää ylläpitää ne suhteet niin kuin mahdollisimman pitkään ja hyvinä. Niin veikkaisin, että se on varmaan yksi tommonen jälkihoidon muoto kaikille, varmasti. Mitä kannattaa kaikkien yrittää ylläpitää. Toi on kyllä tosi hyvä. Miten sä kuvailisit sotaa? Ihan näin niin kuin vaan vapaa sana. Miten sä kuvailisit sotaa? No on se niin kuin järjetöntä kaikin puolin, että ei siinä. Kyllä siellä niin kuin paljon on semmoista niin kuin tavallaan mielenvikasta toimintaa, että ihmiset pystyy tai joutuu toisilleen tollaan tekemään, että mutta jotenkin mä itse olen aina uskonut siihen, että en ole ikinä oikeastaan ollut jossain hommissa, niin ei ole ikinä ollut se, joka lyö ensin, mutta sitten jos mua lyödään tai kavereita lyödään, niin lyön kyllä aina takaisin. Niin vähän sama homma nyt tuolla, että sitä sitten täytyy aina silloin tälle nousta jalustalle tai takajaloille siitä, jos tilanne niin vaatii. Mutta kyllä se kauheat on kaikin puolin niin kuin tuntemukset ja ne näyt ja muut, niin kyllä ne on. Mutta kyllä se sitten, sen, että siellä kumminkin se toivo elää, se on ehkä se, mitä mä haluaisin edetä tässä korostaa, niin on se, että se toivo elää. Et vaikka siellä on niitä jalattomia mummeleet, ketä me sieltä ollaan evakuoitu ja muuta, ja ne on joutunut siellä kanssa kokea hirveitä ja kauheuksia. Mutta sitten kun me ollaan saatu lyötyä, niin sitten alueelta pois tullaan tehtävältä takaisin, niin se kiitollisuus ja toivo ja ne paistaa meille siellä pullaa ja vaikka niinku mitään. Ne tavallaan palaa tosi nopeasti siihen, niinku, siihen, en mä tiedä, perusarkeet tietysti ei pysty välttämättä, nyt rupeaa heti maata viljelemään ja muuta, mutta ne palaa siihen ja on tosi kiitollisia ja uskoo niinku siihen parempaa huomiseen. Jotenkin se huokuu, vaikka ei nyt yhteistä kieltä olekaan, niin huokuu sellainen niinku toivo siellä. Toivon kipinä. Siihen ei varmaan tarvita yhteistä kieltä. Ei. Jep, pulla riittää. Se on näin. Pullaa joo ja portskeittoa, niin sillä pääsee jo soltu sydämeen niin sanotusti. Kun me puhuttiin tuossa, että yksi syy, mikä sai sut lähtemään, on se, että sä ajattelit, että saattaisit olla hyvä tossa. Niin nyt jälkikäteen, niin olit sä hyvä siinä? Kyllä mä varmaan ihan riittävä hyvä, mitä se vaatii. Tietysti aina jokaisessa jutussa olisi jotain, mitä olisi voinut tehdä varmaan paremminkin, mutta olosuhteet. Sulla pysy kasetti? Pysy kasetti, joo. Kyllä se niinku, kyllä mä oon silleen ihan moni kysynyt just sitä, että oot sä ylpeä tai koet sä olevassa sankari tai muuta, niin en mä niinku koe sankari ja jotenkin se niinku särähtää korvaa itsellä, mutta kyllä nyt tällä kun vähän niinku virannut vettä vantajoa alla, niin voi vähän niinku olla ylpeä, mutta kyllä siellä et jotenkin se, että kun jos jengi yrittää niinku liikaa nostaa jalustalle, niin sitten se, että kun tiedostaa kumminkin sen, kun siellä on ollut, että siellä jengi tekee nyt tälläkin hetkellä niitä ihan samoja hommia, mitä mä siellä teen. Niin, ja näin, niin en mä silleen ole mikään poikkeusyksilö niin kuin siinä mielessä, että ei se tavallaan niinkään mene. Ehkä verrattuna heihin, mutta verrattuna aika moneen täällä. Ja siitä mäkin on jopa ylpeä, kun mä oon kuunnellut tätä. Että siis harva ihminen harva ihminen pystyy tuohon tolla tavalla, kun sä oot pystynyt. Ainakin sun kertomuksessa mukana. Siis, siitä mä nostan kyllä hattua. No, kiitos.
En mä tiedä, pystyisikö mä tuohon. Kyllä mä väitän, että ja toikin on just aika, että moni sanonut just, että ei itse pystyisi tai muuta, just kun mä oon niitä videoita sinne Instagramiin laittanut, missä on noita tappeluvideoita ja muita evakuointeja ja muita, niin kyllähän ne, että kyllä mä väitän, että valtaosa pystyy. Sitten jos se olisi täällä, tai sitten jos se jostain syystä olisit ollut halukas lähteä sinne, niin kyllä se sitten, kun se on täällä niinku, olisi täällä niinku koti Suomessa ja oma perhe ja omat tilukset ja näin, oma vapaus ja näin, niin kyllä se sitten on niinku varmasti niin pystyisi. Kyllä me ollaan siellä ne ukrainalaiset sotilaat, kun siellä vetää, niin kyllä niillä on sille selkeästi niin se, että niillä on jopa niin kova se tahtotila siellä, että jopa niinku tulee vähän niinku semmoisia puolturhia tappioita välillä just sen takia, että kun on niin kova se tahto ja viha ja tunnetila siinä, että menee niin kuin se tunne menee sen niin kuin loogisen ajattelun edelleen, että se on niin kuin se, mikä on tietysti hyvä asia ja pitää sen taistelutahdon ja tommosen niin kuin siellä virkeänä, mutta ehkä jotain sitten väliltä olisi niin kuin se optimaalisi olotila. Mutta toki jotkut tehtävät on sellaisia, että se vaatii sen, että kärki menee sisään, niin se on niin kuin 100% varma, että siinä kärki kuolee. Että siellä on semmoisia tilanteita, että se on niin kuin 100 varmaa, että jos menee tiettyihin paikkoihin, niin kyllä siinä täytyy niin kuin kovia jätkiä olla ja näin, että ja tietyllä tapaa olla se hullun kiilto silmissä, että siihen pystyy. Mutta ilman niitä niin ei toi homma niin kuin etenisi mihinkään. Jep. Kyllä mä oon miettinyt, että pystyisikö tappamaan toisen ihmisen. Ja kyllä vääjäämättä, kun sitä miettii tarpeeksi rehellisesti, niin tulee siihen tulokseen, että joo. Kyllä mäkin uskon. Jep, että kyllä niin kuin esim. Maanpuolustustilanne, me tietenkin puhutaan ihan äärimmäisistä tilanteista. Ei se ole sille, että pystyisit sen läpällä tappamaan jonkun. No en varmaan. Mutta noin niin kuin äärimmäisissä tilanteissa, mutta ainoa mitä mä jään sen jälkeen miettimään on vaan se, että tiedäks mä oikeasti mitä se tarkoittaa vastata joo tuohon kysymykseen. Vai tietääkö sen vasta sitten, kun se tapahtuu? On siinä tilanteessa. Kyllä mä uskon, että se, niin kuin mä sanoin, että mun arvio on niin kuin, tietysti ei perustu mihinkään tieteeseen tai muuhunkaan, mutta kyllä mä väittäisin, että jos Suomeen hyökättäisiin ja joutuisi noihin samoihin tilanteisiin, missä me on siellä oltu, niin kyllä se niin kuin ihmisluonto vaan on niin, että se suojelee itsensä ja kavereita ja saatika sit, kun siinä olisi vielä just oma perhe ja vapaus ja muut niin kuin tapetilla, niin kyllä mä uskon, että se niin kuin sillä on ihmisen luonnossa. Varmasti. Niin kuin mä sanoin alussa, että sit se varmasti vaihtelee se, miten sitten ihmiset pystyy elämään sen jälkikäteen sitten, että jotkut pystyy elämään sen kanssa paremmin kuin toiset. Mutta. Kaverikin halusi tietää, että kuinka monta leirikyrpää te veistitte siellä? En itse asiassa yhtään leirikyrpää veistänyt, enkä nähnyt, että itse asiassa kukaan olisi veistänyt. Että siellä kyllä puukot pysyy aika lailla vyöllä, että jos ei toi meidän yksi Japani ihme, niin terottanut niitä. Että sillä oli semmoinen oma terotushässäkkä siellä, kelle kaikki vei aina puukottu. Tässä saa jotain mielihyvää siitä terottamisesta. Niin muuten pysyy aika lailla vyöllä siellä, jos se joutuu tehtävään. Niin nice. Pysyy, mutta täytyy ehkä sit jatkossa niin muutama veistellä sitten. Niitä voisit heitellä sinne. Niin, kyllä. Joo, tää on jo meidän pitkin jakso koskaan ja kohta meidän pitää laittaa purkkiin, koska tulee seuraava vieras, vaikka ei tekisi mieli. Mutta mut kiitos siitä, että menit ja kiitos tästä jaksosta. Toivottavasti tää on ollut sulle jonkunnäköinen kokemus kanssa. On ollut. Kiitos kutsusta. Tää oli mielenkiintoinen setti. Joo, sä puhuttiin ennen jaksoa, että tässä sanoit, että sä oot kattonut meitä ja tiesit meistä jotenkin etukäteen kanssa ja mietit, että miksi me sunlainen renttu ollaan tänne kutsuttu, mutta kyllä tää niin kuin on
varmaan ikimuistoisimpia jaksoja, mitä mä oon koskaan tehnyt tälle podille. Et silleen, ei ihan syyttä kutsuttu sua tänne. No niin, mukava. Joo. Mukava kuulla, vaikka pikku viiveellä. Niin. Jep. Mä haluan kyllä vielä kysyä yhden kysymyksen. Tääkin on vähän tämmönen diippi. Mut lopetaan tähän. Miten tää kaikki sun kokema on muuttanut sun näkemystä elämästä ja kuolemasta ylipäätään? No, kyllä se on vähän ristiriitainen just, että varmaan tietyllä tapaa niin se on kirkastanut vielä sitä, että kuinka arvokas elämä on ja meidän aika täällä planeetalla on ja sitä pitää vaalia ja nauttia siitä niin pitkään kuin sitä on jäljellä terveyttä ja elämää ja voimaa. Mutta sitten taas toisaalta niin se on myös sitten, kun nähnyt, että miten halpa se hinta sitten tietyissä olosuhteissa sille elämälle on, niin jopa ehkä vielä enemmän, niin sitä niin kuin omaa tavallaan elämää ei pysty sitäkään vähän nostamaan niin kuin jalustolle tai se oman elämän hintaa, niin kuin mitä se oli niin kuin ennen totakin, jos ymmärrät niin kuin sen, mitä mä tarkoitan. Kyllä. Vähän niin kuin ristiriitaiset fiilikset sen suhteen. Joo, kyllä. Molempaan ääripäähän menty aika syvälle. Niin vaikea ehkä löytää siitä enää mitään semmoista, mihin palata. Niin. Joo. Hei Riku, kiitos. Kiitos paljon. Oli kunnia päästä juttelemaan sulle ja kaikkea hyvää sulle jatkoon. Kuin myös. Pystytään yhteydessä. Mä laitan sulle tekstari jossain vaiheessa varmaan, miten menee. Laita. Kyllä. Joo. Kiitos kaikki kuuntelijat ja katselijat. Joo. Kiitos tästä jaksosta, että kuuntelitte näin pitkälle. Mä uskon, että aika moni teistä on. Ja kommentoikaa, jos tää herätti ajatuksia ja muistakaa pitää huolta läheisistänne. Morjes.